Haluan toivottaa arvoisat panelistit ja muun yleisön tervetulleeksi tänne Harjun vahtivuoreen. Edustan tässä Harjun oppimiskeskusta, toimin oppilaitoksen rehtorina ja yhtiön ylläpitävän yhtiön toimitusjohtajana. Ja on suuri ilo ja kunnia saada olla lausumassa teille tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Tänään tuossa osa kanssa kierrettiinkin vähän Harjun muutamia kehittämiskohteita ja tässä aluksi haluaisin tietysti sen todeta, kun siellä totesinkin, että jo ammatillisena luonnonvara-alan toisen asteen koulutuksen järjestäjänä ja oppilaitoksena, niin jotta kestävä kehitys leikkaa läpi tosi kovasti ihan meidän koulutuksessa, näitä ihan ammattitaitovaatimuksista, ihan tutkinnon osissa löytyy ja löytyy jopa luonto- ja ympäristöalan tutkinto, mikä käytännössä on nyt kestävää kehitystä koko ajan. Ja kun ollaan nyt täällä Kymenlaakson Etelä-Karjalan kirjejärjestämässä tilaisuudessa maaseudun kehittämistä ja elinvoimaisuutta vähän ihmettelemässä, niin voisin sen sanoa jo, että oppilaitoksena ja täällä vaikuttavana instituutiona niin ollaan kyllä ihan tämän kaiken keskellä. Toivottavasti ei olla sen tiellä, mutta keskellä ja kestävää kehitystä kun ajattelee, niin sitä tursua kyllä joka puolelta vastaan. Ajattelee asioita, mitä kantilta vaan, niin moninainen on tämä käsite, mitä aina pistää ihan mykäksi. Ja toivon, että tietysti tuossa esittelykierroksella päästiin näkemään hiukan puistoja ja ymmärtämään sen merkitystä niin ihan kestävän kehityksen niin kuin sisällöllä, mutta myös sillä maaseudun kehittämisen näkökulmalla. Samoin Kiessi-museon ja sitten aktiivipihaton kanssa sieltä on monia elementtejä, toivottavasti osasin niitä nostaa esille. Mutta tämä paikka, missä me ollaan, mä uskon, kun mä katselen teitä, tietysti tässä on niin vahtavat kohdevalot nyt tässä meidän näyttämällä, luontoäiti on järjestänyt meille stakevalot, niin emme näin kaikkia nähdä, mutta olen tunnistavina kyllä kasvoja, jotka ei kyllä täällä aikaisemmin ole olleet vielä. Ihan jos Pika Kallupin tekisi tässä, niin kuinka moni on ekaa kertaa täällä vahtivuoressa? Siis valtaa osa tässä etualalla, joo. Onpa hienoa, että olette tänne saapuneet. Tämä vahtivuori onkin ollut aika mielenkiintoinen kehittämishanke. Tässä on ollut Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelman rahoittama hanke, missä meillä on ollut projektoimassa Siru tätä hanketta. Ja tämä lähti aikoinaan luonto-opiskelijan ideasta, että tehdään tähän luontonäyttämä. Tämä kallioseilmä tässä takana oli jo olemassa ja me käytimme tätä kallion laskeutumiseen ja sen elämysohjelmana, mutta muuten tämä oli sellainen ryteikkö ja pusikko tämä alaosa. Ja niinpä sitten Katri Kotasaari, jonka täällä tänään paikalla, ei tämä näkyä, mutta kiitokset Katrille ja Sirulle tietysti tässä vaiheessa ja Sefralle ja Manner Suomen maaseudun kehittämisrahastolle, että saatiin tehtyä tämä. Niin oli loistava idea ja tämä hanke sitten on kyllä vienyt tätä eteenpäin ja ollaan pyritty ihan oppilaitoksena käyttämään tätä edes tilaisuuksissa. Nyt kun teillä on kalenterit valmiina esillä, niin ensimmäinen 11. tällaista Kekri-juhla-illalla. Tervetuloa tänne viettämään koulussa 135-vuotisjuhlia. Se on seuraava tämmöinen meidän järjestelmän tapahtuma. Mutta täällä on ollut monet oppilaitoksen tilaisuudet, metsäneläinten joulurauhan julistamiset, ääjuhlat. Täällä on kamari. Täällä on soittokunnan konsertti, niin kamarimusiikin konsertti ei vielä ollut. Okay. Mutta tulossa on. Niin. Tämä, ehkä tässä tämä luonto puhuttelee tuommoisen kallioleikkauksella, tuo joku 14-15 metriä korkea, niin siinä ihminen tuntee pienuutensa, se jollain tavalla puhuttelee. Näissä olosuhteissa, se ei ehkä siltä vaan näy, meillä on tuossa sellaisia värivaloja tuolla takana vähän laitettu, mutta pimeällä tästä tulee aivan toisen näköinen. Ja jos katsotte tuonne kätinostumaan suuntaan seinään ja siristätte silmiä, niin näette tuollaisen pohjoissuomalaisen oikein kapeat puut siellä. Kun oikein laitat silmät viiruus, niin huomaatte, että mitä luontoelämyksiä täältä löytyy. Ja sitten kun mennään sotahistoriaan ja tähän mitä varten tähän tällainen on tullut, niin ymmärretään, että meillä oli kova paikka ja rakentiin salpalinja ja täältä loudittiin sitten kivi- ja panssariesteiksi tuohon, mitä tuossa matkan varrella ehkä jo näittekin. Niin tässä yhdistyy niin tämmöinen luonto, tämmöinen kulttuurikerrostuma, sotahistoria ja elämyksellinen paikka. Ja kestävä kehitys.
ja kestävä kehitys. Ja toimi kestävä toimeen seinä onkin tuossa takana, se ihan koputtamaan se helposti lähde. Joo, no tuota Harjusta sen verran vielä, että tosiaan niin kuin mainitsin, 135 vuotta ollaan opetusta tarjottu, kohta tuossa tulee marraskuun ekapäiväisenä päivä ja ollaan kestävästi pyritty täällä touhuta. Niin kestävästi, että tuota, koulu kun perustettiin aikoinaan, me lähdetään voittamaan, niin jos te katsotte minua tarkasti, niin hyvin on kestävästi tätä hoidettu, tätä hommaa täällä. Niin kestävä on tämä. Hyvä, että lonkat kestää. Ei mitään pidemmistä puheita, niin tuota, mulla on vain pari minuuttia aikaa puhua. Siru saa täällä puhusta liian pitkään, että ihmiset lähdet pois. Tuota, me varmaan luovutan tässä vaiheessa Sirulle puheenvuoroja. Ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa. Kiitos Mika näistä avaussanoista. Meillähän olemme kokoontuneet tänne kestävän kehityksen viikon etkoille. Ja kestävän kehityksen viikko on valtakunnallinen Suomen kylät ry:n koordinoima. Me Kymenlaakson kylinä olemme siinä mukana paikallisena taustatahona auttamassa tapahtumajärjestäjiä. Ja viikko alkaa ensi maanantaina. Mutta koska täällä Virolahdella on nyt käynnissä syyslintupäivät, niin mehän päätimme ottaa varas lähdön ja aloittaa kestävän kehityksen viikon etkoilla. Ja yhdistämällä nämä kaksi tapahtumaa, niin saatiin hieno kokonaisuus. Tämän tilaisuuden taustalla järjestäjinä löytyvät Kymenlaakson kylät ry. Ja minä olen Siru Ahopelto, hanketyöntekijä ja kykyläiset. Nouskaa ylös ja huiskuttakaa, niin tunnistamme teidät. Elina Seppänen, Satu Suni, Sonja Lairila ja sitten meidän kaksi harjoittelijaa, Veikka ja Sofia, jotka myös heillä on teille ehkä jotain kysymyksiäkin tässä illan aikana ja jotain jännää löytyy. Meidän kumppanina on ollut Etelä-Karjalan kylät ry ja Hullun hieno Kaakkois-Suomi-hanke. Ja sieltä paikalla on Maarit Mattila ja sitten hyvä yleisö. Paikalla on myös valtakunnan virallinen kylähullu numero 17. Outi Räikkönen Ruokolahden Lassilan kylästä. Aplodeja. Ja ensimmäinen laatuaan Etelä-Karjalasta on hän. Sitten meidän paneelikeskustelun tulee vetämään Suomen kylät ry:stä maaseutuasiantuntija Johanna Niilivuo. Johannan tulette näkemään sitten täällä estraadilla. Ja lämmin kiitos vielä kerran Virolahden kunnalle ja syyslintupäiville. Kiitos, että saamme olla osa ohjelmaanne. Ja nämä päiväthän jatkuvat koko viikonlopun tuolla Vilkkilänturan Talniemen lintulavalla, joka on nimetty akateemikko Ilkka Hanskin lintulavaksi. Kiitos Harjun oppimiskeskus käytännön kaikista järjestelyistä, herkullisista tarjoamuksista ja yhteistyöstä. Ja tiedoksi, että keittoa ja makkaraa ja kahvia on saatavana sitten kyllä keskustelun jälkeen, että nuotiot palavat molemmilla areenan sivustoilla ja makkarat kun ottaa tuolta ja lähtee itse paistamaan niitä, niin sillä se sitten onnistuu. Kiitos Leader Sepra. Kiitos Vahtivuoren hankkeen rahoittamisesta. Sekä Kaakkois-Suomen ELY-keskus, nämä kaksi tahoa rahoittavat nyt näitä kylien käynnissä olevia hankkeita. Mutta sitten vielä käytännön sanasia. Siellä teillä kiertää osallistujalista. Pyydän, että jokainen laittaa siihen nimensä. Ja jos te haluatte, että Kymenlaakson kylien uutiskirja teidät tavoittaa, niin laittakaa sähköpostiosoite ja rasti ruutuun. Paneelin lopuksi toivomme vilkasta keskustelua myös yleisön puolelta. Kysymyksiä, kommentteja, mielipiteitä. Ja tuolla penkkien päädyissä on myös muistivihkoja ja kyniä. Voitte myös kirjoittaa itsellenne muistiin juttuja, mitä tulee keskustelun aikana mieleen. Tai sitten voitte toimittaa meille järjestäjille valmiiksi niitä lappuja, niin voimme sitten esittää niitä täällä. Tämä tilaisuus kokonaisuudessaan tallennetaan ja se nähdään myöhemmin sitten Suomen kylien YouTube-kanavalla.
Ja täällä me otetaan myös paljon kuvia ja onhan kaikille ihan ok, että kuvia jaetaan sitten myös somessa. Kukaan ei vastusta. Kiitos. Oliko se vielä jotain muuta, mitä piti sanoa? Ei varmaankaan. Jos tulee mieleen, niin sitten sanotaan. Mutta nyt mä kutsun tänne Johanna Niilivuon, joka sitten puolestaan kutsuu panelistit lavalle. Täällä on kaksi kulkureittiä. Toinen on tuolla vähän kauempana, tai sitten voi suoraan hypätä, ja toinen on tuolla. Tervetuloa Johanna, ja luovutan sinulle nyt tässä mikrofoni. Kiitoksia Siru, ja kiitos kutsusta tulla vetämään tätä paneelia. Täytyy sanoa, että joku sen paneelin on vetänyt, mutta en kyllä tällaisissa puitteissa koskaan. Olin aika mykistynyt, kun saavuin tänne, että nyt on kyllä puitteet kohdillaan, täytyy sanoa. Joo, mä oon tosiaan Ilvo Johanna ja maahanmuuton asiantuntija on se titteli, jolla tuolla Suomen kylät ry:ssä teen töitä, mutta hyvin laaja-alaisesti maaseudun kehittämistä kaiken kaikkiaan. Suomen kylät on toivottavasti tuttu teille. Me ollaan kylien noin 4000 kylän kattojärjestö, eduntekijä, leader-ryhmät yhtä lailla kuuluu siihen porukkaan, jonka etuja me ajamme ja 19 maakunnallista kyläyhdistystä myös on mukana meidän sateenvarjomme alla. Ja meille on tärkeää edistää tämmöistä paikallista kehittämistä ja sitä, että maaseudun ääni kuuluu myös tuolla ihan ylätasolla asti tässä maassa. Kestävä kehitys on Suomen kylien toiminnassa semmoinen aika lailla läpileikkaava teema. Puhutaan me sitten niin kuin ympäristöasioista tai taloudellisesta, sosiaalisesta tai kulttuurisesta kestävästä kehityksestä. Se on hyvä muistaa, että kestävä kehitys ei ole ainoastaan sitä ympäristöasiaa, vaan siinä on paljon erilaisia näkökulmia. Ja nämä kaikki tulee huomioiduksi myös Suomen kylien kestävän kehityksen sitoumuksessa, joka me on tehty ja sitä ollaan tässä parhaillaan päivittämässä. Ja kestävä kehitys näkyy myös meidän strategiatyöskentelyssä, joka on tällä hetkellä käynnissä ja siellä se kulkee koko ajan mukana. Jos ajatellaan kylätoimintaa vielä, niin kylillehän on hyvin luontevaa pitää huolta siitä omasta ympäristöstään ja niistä omista kulttuurimaisemistaan. Kyllä ollaan aina, jos täälläkin on varmasti paljon kylien ihmisiä, niin tiedätte sen, että me tehdään itse, jos joku ei lähde suostu tekemään tai anna rahoitusta, niin sitten tehdään itse. Samalla lailla sitten tässä kestävän kehityksen asiassakin, että me ihan luontaisesti huolehditaan näistä asioista. Ja oikeastaan vielä lyhyesti siitä haluan mainita, että miten me Suomen kylissä tätä kestävää kehitystä edistämme. Näkisin, että me aika paljon tehdään töitä varsinkin tämän sosiaalisen puolen kanssa. Kun me tehdään turvallisuustyötä, me varmistetaan sitä, että ihmisillä olisi turvallista asua maaseudulla ja kylissä. Meillä olisi vahva arjen turvallisuus. Me tuetaan juurikin sitä yhteisöllisyyttä ja sitä yhteisön ja arjen kehittämistä siellä maaseudulla ja kylissä. Toki sitten taloudellista kestävyyttä me ajetaan myös sillä, että me puhutaan lähiruuan, lähimatkailun puolesta. Ne on meille tosi tärkeitä asioita. Ja sitten tietysti se kulttuurinen kestävyys, että juuri pidetään huolta siitä, että meidän tärkeät kulttuuriset paikat ja arvokkaat maisemat esimerkiksi säilyy ja niitä voidaan ylläpitää. Ja siinä esimerkiksi juurikin mainittu LEADER-tuki on paljon hyödynnetty. Ja tätä erityisesti sitten meidän maakunnat hyödyntää, eli tosiaan sitten meidän alla on 19 maakunnallista kyläyhdistystä, joissa varsinkin hankkeilla viedään tätä kestävää kehitystä eteenpäin ja tehdään paljon erilaisia toimia sen puitteissa. Ja sitten tietysti meidän kylät tekee omaa toimintaansa ja enenevissä määrin tehdään kyläsuunnitelmia, jossa myös tämä kestävän kehityksen edistäminen on mukana. Ja paljonhan meillä on myös jo niin sanottuja älykkäitä kyliä. Meillä on myös hankkeissa on paljon näitä älykkäitä kylähankkeita ja siellä ne saattaa sitten liittyä vaikka lämmitykseen tai liikenteeseen, kaiken kaikkiaan liikkumiseen ja niihin palveluihin siellä maaseudulla. Eli hyvin monitasoisesti me teemme tätä kestävän kehityksen työtä ja pyrimme sitä sitten vielä tukemaan, että myös kylät sitä lähtisi tekemään.
Mutta sitten eiköhän me lähdetä hiljalleen tähän meidän paneelikeskusteluun ja pyydän meidän panelistoja tänne. Mä itse mietin, mihin mä tänne itseni sijoitan, etten olisi kenellekään. Ehkä menen tänne reunaan, täällä on vähemmän ihmisiä. Niin pyydän meidän panelisteja tänne. Ensimmäisenä meillä on paikalla täällä Eeva Furman, joka on kestävän kehityksen toimikunnan pääsihteeri. Ja kestävän kehityksen toimikunta edistää yhteistyötä kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamiseksi Suomessa ja kaiken kaikkiaan kestävän kehityksen strategian juurruttamista. Ja lisäksi Eeva tunnetaan myös Ilkka Hanskin luontoverkon perustajana. Ja tästä ehkä voi vielä Eeva itse lisää kertoa. Ja olen ymmärtänyt myös, että olet kesävirolahtelainen, eli monipaikkaisesti myös täällä. Niin ole hyvä Eeva, ota paikka itsellesi ja saatte sitten kaikki kertoa itse vielä itsestäni hiukan lisää. Seuraavaksi otetaan lauteille Kimmo Tiilikainen, joka on Geologian tutkimuskeskuksen pääjohtaja. Tunnetaan myös ehkä entisenä ympäristöministerinä. Ja Geologian tutkimuskeskus etsii ratkaisuja vauhdittamaan siirtymään kestävään hiilineutraaliin maailmaan. Ja jos nyt olen oikein ymmärtänyt, niin maanviljelijänä myös Kuopalahdella toimit. Pitääkö tämä tieto edelleen paikkaansa? Kyllä se edelleen pitää. Edelleen. Viljely on parempi omaa tarveviljelyä. Omaa tarveviljelyä, hyvä. Mutta saat tästä kertoa myös kohta lisää, niin ole hyvä. Tervetuloa mukaan paneeliin. Sitten on vuorossa Nuppu Forsman, joka on maaseutuyrittäjä tältä seudulta. Villa Jaakkola tarjoaa maatilamatkailua ja tapahtumapalveluita Haminan Reitkallissa ja kävin nettisivuja kurkkaamassa ja siellä olikin aika ihania juttuja, jookaa ja esimerkiksi sienipäivää tarjolla ja ihanaa aittamajoitusta näytti kyllä houkuttelevalta. Tervetuloa Nuppu mukaan. Sitten jo mainitun Leaderin edustaja, eli Marjo Tolvanen Leader Zebrasta, jotka heidän puoleen voi kääntyä, kun tarvitaan maaseudun kehittämishankkeiden rahoitusta, ja erityisesti taitaa olla myös kansainväliset hankkeet teillä vahvuusalueena. Tervetuloa mukaan paneeliin. Ja sitten saadaan vielä Annina Merilinna mukaan, joka on kestävän matkailun asiantuntija Cursor Oy:stä. Ja he toimivat erityisesti Kotka-Hamina seudulla ja Loviisassa. Ja Annina saa myös itse sitten kertoa vielä lisää, mitä kaikkea tämä työ pitää sisällään. Tervetuloa. Meillä on siellä mikki teille, jota voitte sitten kierrättää ja voidaan vaikka ensimmäinen kierros lähteä tässä samassa järjestyksessä, jossa kutsuin teitä tänne lavalle. Kun tuossa jo sanoin, että nyt olisi vielä mukava teidän itsenne kertomana kuulla siitä, että ketä te oikeastaan olette ja sitten vielä mielellään siitä, että miten te linkitytte tähän kestävän kehityksen viikkoon tai kaiken kaikkiaan tähän kestävän kehityksen teemaan. Ja tosiaan aloitetaan Eevasta. Hyvä. Nyt taitaa kuulua. Joo, ihan alkuun ihan uskomaton paikka päästä puhumaan tämmöiseen ympäristöön, että hyvillä tunnelmilla. Joo, mä oon tosiaan Furmani Eeva ja tää paikka on mulle hyvinkin tuttu Virolahti. En niinkään oman sukuni kautta, mutta edesmenneen mieheni kautta on viettänyt sen takia täällä valtavasti aikaa ja edelleen ollaan täällä lasten kanssa ja kuten tässä oli puhetta, niin luontoverkko on yksi osa tätä kestävän kehityksen työtä, mitä teen. Kestävä kehitys on semmoinen kokonaisvaltainen asia, että se ei jää sinne toimistolle, vaan sitä tehdään myös vapaa-aikana. Eli tämä luontoverkko on sellainen pienistä suojelualueista koottu kokonaisuus, jossa on suurin osa meidän omistamia. Me ollaan ostettu niitä Ilkan testamentin
mukaisella rahalla. Nyt on kyllä rahat loppu ja nyt on seuraava vaihe se, että ideoidaan se jatkoa tälle. Mutta se on yksi tapa. Ja tässä kun Kimo mainitsi tästä viljelystä, niin voin sanoa, että yhdessä vaiheessa oli sellainen muotikysymys, kun meni työpajoihin, että kerro jotain, mitä muut eivät tiedä susta. Ja mulla oli tapana aina sanoa, että viljelen perheelleni koko vuoden perunat, mutta sitä en enää tee, mutta ennen tein. Työkseni tosiaan on siellä Helsingissä valtioneuvoston kansliassa töissä ja pyöritän tätä kestävän kehityksen toimikuntaa ja muutenkin tuen koko valtioneuvoston kestävässä kehityksessä. Ja siihen liittyykin tämä kestävän kehityksen viikko tosi hyvin, eli meillä on tällä hetkellä kiireiset ajat ensi viikolla. Ei niinkään, tämä taitaa olla ainoa paikka, minne mä olen tulos paikan päälle, mutta sitten Nurmeksessa on nämä maaseutuparlamentti, mikä on todella hieno juttu, ja siellä me järjestetään semmoinen työpaja, jossa keskustellaan kestävästä kehityksestä, ja ehkä vielä sanoisin, että täältä, mutta myös sieltä maakuntaparlamentista. Mä vien terveiset sit Suomen maaraporttiin, eli Suomi kertoo ensi kesänä koko maailmalle, mitä me ollaan tehty kestävässä kehityksessä ja miten innostuneita me ollaan siitä asiasta. Kiitos Eeva, kiitos. Kimo voi jatkaa siitä. Kiitoksia ja hyvää iltaa vielä kaikille. Tämä ensimmäinen kysymys oli varmaan se kaikkein vaikein, että kun rupesin miettimään, että mikä se oma tulokulma on kaiken kaikkiaan tähän kestävään kehitykseen, niin se on loppujen lopuksi aika moninainen. Että me on aikoinaan ollut varmaan 10-15 vuotta kyläyhdistyksen puheenjohtajana, ja sehän on niin kuin semmoista ruohonjuuritason sosiaalista kestävyyttä edistävää hommaa. No sitten myös niin kuin luonnonsuojeluyhdistystausta on, missä taas yritetään niin kuin ruohonjuuritasolla edistää tätä ympäristönsuojelua, luonnonsuojelua. Mutta sitten kun on kuitenkin niin kuin ollut päätoiminen maanviljelijä ja metsäomistaja joskus aikoinaan, niin minulla oli silloin tapana aina sanoa, puhuinpa sitten luomuviljelystä tai metsähoidosta, että jokainen maanomistaja on kestävän kehityksen vastuuhenkilö sillä omalla tilallaan. Koska loppujen lopuksi maan tai tilan omistaja tekee sitten niin kuin päätökset, että no millä tavalla sitä hoidetaan ja mitä siellä tehdään ja mitä tapahtuu. Eli se oma tulokulma lähtee niin kuin täältä ruohonjuuritasolta, mutta sitten minulla on ollut onni ja ilo ja kunnia myös edustaa Suomea, vaikka silloin kun nämä nyt voimassa olevat kestävän kehityksen maailmanlaajuiset YK-tavoitteet solmittiin 2015 syksyllä. Ja eli sovittiin näistä kestävän kehityksen tavoitteista, mitä sitten niin kuin kaikki maat sitoutu edistämään. Aikaisemmin kestävä kehitys vähän katsottiin, että no se on jotain, mitä tapahtuu kehitysmaissa, mutta sitten oivallettiin, että sitä kehitystä nimenomaan tarvitaan entistä kestävämpää suuntaan myös niin kuin täällä rikkaissa länsimaissa. Ja kun Eeva on tuon kestävän kehityksen toimikunnan pääsihteeri, niin me olin taas joskus tässä Keke-toimikunnassa Eevan, voi sanoa melkein niin kuin työpareja sillä tavalla, että ollaan sitä pitkään yhdessä seurattu. Me on ollut sen varapuheenjohtaja. Suomessa on sikäli poikkeuksellinen juttu, että meillä lähes poikkeuksetta aina pääministeri on tämän kestävän kehityksen toimikunnan, mikä on siis monia suomalaisia tahoja edustavat, eli sen puheenjohtaja. Se on niin kuin maailmalla poikkeuksellista. Mutta vielä, tämä nyt tulee ihan liian pitkä tämä minun tulokulma, mutta sanon vielä sen jutun, että me on tietysti niin kuin maailmalla nähnyt monenlaisia kestävän kehityksen toimeenpanosuunnitelmia. Ja aika useasti se saattaa olla, että ne jää silleen kauniisiin kansiin painetuiksi papereiksi, jota sitten jossain on ja joku joskus muistaa, että aina niin tuommoinenkin on tehty. Suomessa meillä on sikäli poikkeuksellinen tilanne, että me on niin kuin laajasti koko yhteiskunta lähdetty oikeasti miettimään, että mitä voi sillä omalla kontolla tehdä. Ja esimerkiksi se, että Suomen kylät on mukana tässä, niin osoittaa sen suomalaisen yhteiskunnan tosi laajan sitoutumista. Me ei vaan puhuta, vaan me yritetään tehdä, ja jokainen pystyy tekemään sitä omalta tontiltaan pienempiä ja isompia tekoja. Ja se on ehkä loppujen lopuksi se henkilökohtainen tulokulma, mikä meillä kaikilla on, että
kestävää kehitystä ei voi mitata, että nyt se on saavutettu, mutta me aina voidaan miettiä, että onko nämä meidän tekemiset, niin viekö nämä maailmaa parempaa vai huonompaa suuntaan, ja yritetään tehdä niitä valintoja, että menisi parempaa suuntaan. Kiitos. Nuppu voi jatkaa. Hyvä, kiitoksia ja mukava olla täällä. Ja kiitos Mikolle siitä, että hän on nyt siellä matkalla jossakin, niin minä pääsin tänne puhumaan tärkeästä asiasta. Eli Villa Jaakkolasta terveiset, eli on Haminan Reitkallin kylästä ollaan, ja Ismo eli isäntä tuolla istuu myös katsomossa, ja on Ismon sukutilasta kyse, ja siellä on yritetty maaseudulla pitkään, eli ensin sitä maataloutta ollaan tehty pitkästi, eli 1800-luvulta on juuret, Ismo on neljäs isäntä siellä, ja minä nyt sitten ilmeisesti neljäs emäntä niin sanotusti, tai viides, ja sitten kun maatalous loppuu, niin meillä on sitoutettu tämmöistä koneurakointia, sitten on ollut vähän logistiikkaa ja kuljetusta. Ja nyt sitten noin silloin 2018 mietittiin, että mitä me tehtäisiin näille kaikille rakennuksille, mitä meillä siellä on. Että oli kuitenkin päätaloa, aittoja, riiheä, vähän uudempaa taloa ja vanhaa kanalaa ja muuta. Ja sitten kiitos siitä, että Sepran kanssa keskustellessa me päätettiin hakea myös vähän hankerahaa tästä naapurista ja saatiin sitten se alulle. Ja kaikkea, mitä tässä edellä on puhuttu, niin tässä siitä maaseutuyrittäjän näkökulmasta, kiitos teille, kun te osallistutte myös siellä taivaalla, me tehdään sitä ruohonjuuritasoa niin kuin hyvin monella eri tavalla, että se, että niin kuin saa sitä asiaa eteenpäin ja uskotaan siihen, että kylätkin osaa tehdä asioita ja me halutaan, että kylät jää henkiin, niin pitää olla monessa mukana. Että mä muutin niin kuin uudelleen Haminaan silloin 2018, mä oon nuorena asunut siellä ja meillä on aina ollut Haminan kaupungin keskusta ja sit on ollut Vehkalahti sen ympärillä. Ja sitten kun yhdistettiin ja tuli yksi Hamina, niin jotenkin se kaikki tekeminen keskittyi sinne keskustaan. Ja nyt me ollaan kyllä niin kuin sillä polulla, että me yritetään kovasti saada niin kuin ihmisiä tulemaan meille. Ja ollaan kiitos vaan siinä myös onnistuttu, että on maatilamatkailua, mutta sitten meillä on riihikahvilaa ja erilaisia tapahtumia siellä. Että on monta asiaa, miten sitä kestävää kehitystä siinä maatilalla voi viedä eteenpäin, ettei voi tuijottaa tällä hetkellä vain yhtä asiaa ja ajatella, että sitä kautta se kaikki onnistuu. Sitten me tehdään molemmat vielä ihan asiantuntijatöitä, että mä oon tämmöinen työurajohtamisen asiantuntija ja Ismo tekee sitten taas omaa asiantuntijatyötä, että monessa pitää olla mukana, että pysytään niin kuin tässä mukana. Mutta kiitos siitä, että saadaan olla tänään täällä edustamassa maaseutuyrittäjiä. Kiitos Nuppu. Marjo sitä vierestä voi ottaa seuraavaksi. No joo, eli Liina Sepra jo tuossa mainittu muutaman kerran, eli mä oon sitten sen toiminnanjohtaja Marjo Tolvanen, tehnyt sitä tuota nyt, ketäänkö me sanokaan, reilu 20 vuotta. Niin se vaan aika menee. Minä olisi ikinä uskonut, että viihdy missään työssä noin pitkään. Mutta siis maaseudun kehittäminen ihan oikeasti, niin voiko sen palkitsevampaa työtä oikeastaan ollakaan? Ja mä oon itse kotoisin tuosta Pyhtään siltakylästä, ihan siis tavallisesta lähiöstä. Ja mulle niin kestävä kehitys tarkoittaa sitä, että mä yritän omassa arjessani mahdollisimman hyvin toimia kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Ja sitä kautta mun mielestä esimerkiksi omat lapset omaksuu ihan nuoresta ne samat asiat. Täällä on erilaiset materiaalia. Mä esimerkiksi itse koen, että me jokainen voitaisiin arjessamme miettiä vähän, mitä me pistetään suuhun, eli lähiruokaa. Kala on yksi tämän alueen ihan selkeästi sellainen tärkeä tuote, mitä me syödään liian vähän. Siis tuolla tieto esimerkiksi hiilijalanjäljestä tai pyrstöjäljestä, niin kyllähän se kotimainen kala olisi fiksu valinta. Syödään vaikka vähän harvemmin, mutta syödään useammin. Mitäpä sitä muuta? Kansainvälisestä ajatellen, niin me ollaan tälläkin hetkellä mukana meidän ryhmä, tämä LEADER-ryhmä, niin kahdessa sellaisessa hankkeessa, missä niin kun lähestytään ympäristöasioita nuorten näkökulmasta ja kestävän kehityksen näkökulmasta. Et siinä on se toinen jakkara tavallaan, millä me tänään seison, että meidän LEADER Sepra pääsi ainoana mukaan Suomesta tämmöiseen DG-region, eli tämän niin kuin urbaanin kehittämisen puolen hankkeeseen, mikä on Community for Climate, eli yhteisöt ilmaston puolesta. Ja Virolahti on siinä yhtenä keissinä meillä mukana, ja sitten meillä on tuolta Miehikkälän puolelta kaksi. Et meillä on itsellämme siis meidän organisaatiossa sitä kestävän kehityksen ja ympäristön asiantuntevuutta, mutta me ollaan saatu sitä nyt sitten näitä eksperttejä sitten niin kuin tämän kansainvälisen yhteistyön kautta.
ihana istua iltaan. Tosin minun olisi sanonut saaressa laittamassa mökkiä talviteloille tänään, mutta ei vähintään nyt talviset vielä tunnu. Joo, ei ole vielä kiirettä, ehdit vielä hyvin. Ja sitten kuullaan vielä Anniina, ole hyvä. Joo, kiitos. Eli mä oon Anniina Merilinna ja tuun tuolta Kotkan-Haminan seudun ja Loviisan kehittämisyhtiö Kursorilta ja vielä tarkemmin ottaen sieltä matkailun puolelta, eli Visit Kotka-Haminalta. Ja teen töitä kestävän matkailun asiantuntijana, eli minun tulokulmani tänään on se matkailu. Ja matkailualallahan onneksi ollaan nyt huomattu, että se kestävä ja vastuullinen tapa on oikeastaan se ainoa, miten matkailua voidaan tehdä, jos halutaan, että sillä ei sit ole pitkäjänteisesti negatiivisia vaikutuksia maailmaan ja paikallisiin väestöihin. Mä teen meillä töitä hyvin paljon yritysten kanssa, eli autetaan meidän seudun yrityksiä kehittämään sitä omaa toimintaansa mahdollisimman kestäväksi. Pienin askelin tietysti aina lähdetään ja edetään kaikkien yritysten niin kuin oman kyvyn mukaan ja oman halukkuuden mukaan. Ja sitten taas toisaalta erilaisten toimijoiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa mietitään sitten vähän tämmöisiä isompia alueellisia näkökulmia ja toimenpiteitä, miten voidaan sitten viedä matkailua meidän seudulla kestävästi eteenpäin, jotta seutu säilyy ja matkailijat ja nämä matkailu yleensäkin tois enemmän hyvää kuin huonoa tänne. Kiitos. Huomataan, että meillä on tosi monenlaista näkökulmaa ja laskeutumista tähän kestävän kehityksen teemaan tänään. Tästä meidän on hyvä lähteä keskustelemaan tänään eteenpäin. Ja tosiaan nyt kun me ollaan tässä kestävän kehityksen teemassa tänään ja varsinkin nyt puhutaan sitten kylistä ja yhteisöistä, niin ensimmäisenä kysyisin teiltä, että miten te näette nyt juuri tämän kylien ja yhteisöjen roolin. Tässä jo todettiin, että yksilöllä on mahdollisuus vaikuttaa, tehdä omia valintoja, mutta miten sitten kun me puhutaan vaikka kylätasolla tästä asiasta, erilaisista yhteisöistä, mitkä ne vaikuttamismahdollisuudet on, minkälaisen roolin siellä voi ottaa. Voitte vastata ihan vapaassa järjestyksessä, vaikka kättä nostamalla, niin laitetaan mikkiä täältä tulemaan. Marjo, ole hyvä. Joo, no nyt on teema, mikä on tietysti paikalliskehittäjän sydäntä lähellä. Ja täytyy sanoa, että kyläthän ne on ne, jotka sen kehittämisen siellä ruohonjuuritasolla tekee. Ja mun mielestä siinä on niin olennaisinta se, että se lähtee se aloite sieltä kyliltä. Ja sitten sen jälkeen meillä on meitä asiantuntijoita ja rahoittajia, jotka voidaan olla tukemassa ja auttamassa sitä prosessia. Meillä oli tähän teemaan liittyen just semmoinen kansainvälinen keskustelutilaisuus viime viikolla. Ja siinä todettiin, että ehkä haastavinta on se, me voidaan saada kyllä nyt esimerkiksi meillä nämä kolme pilottipaikkakuntaa niin miettimään omat suunnitelmansa, hakee rahoitusta ja lähtee tekemään jotain. Mutta millä me saadaan sitten se yhteisö sitoutuu siihen, että se toiminta jatkuu. Meidän on kuitenkin niin kun myönnettävä se, että väestö ikääntyy ja meillä ei välttämättä tule niitä uusia vapaaehtoisia enää niin paljon. Ja sitten vapaaehtoisuuden pohjaltahan se on käytännössä sitten jatkossa tehtävä. Mut hei, meillä on 2,5 miljoonaa euroa, tässä varmaan vähän mainosta. 2,5 miljoonaa euroa käytössä maaseudun kehittämisraha. Ja mä just katsoin ennen kuin läksin tänne, että alle 15% on sidottu. Että nyt kaikki hyvät ideat sieltä, mitkä liikkuu ympäristöön, niin ylös. 30% kaikista maaseudun kehittämisvaroista olisi saatava sellaisia toimenpiteisiä, joissa jollain tavalla on huomioitu kestävä kehitys. Me mielletään se aika usein ympäristön näkökulmasta, mutta se voi olla jotain muutakin. Mutta joka hankkeessa kuitenkin se ympäristön näkökulma pitää tulla esiin. No jatketaan tästä suoraan. Eli se, että mitä tuossa matkalla puhuttiin miehenkin kanssa, on se, että meidän täytyy lisätä jotenkin sitä tietoisuutta niin kuin yksilötasolla. Koska muuten vaikka meitä tämmöisiä touhutoopeja siellä on, kuinka siellä kylissä, ja mekin ollaan justiinsa laitettu uudestaan Retkallin kyläyhdistys pystyyn, niin se ei riitä. Koska me tarvitaan ne kaikki tähän. Tämä on niin kuin yhteistyötä. Että jokaisen pitää ymmärtää, että me tehdään tätä tulevaisuutta varten. Ei vaan sitä, että se on mukavaa ja sitä pitää tehdä, vaan sitä, että saa tehdä. Ja sitten voi pyytää sitä rahoitusta myös mukaan siihen. Joo, ja mä voisin jatkaa tuosta. Mun mielestä toi on tosi hyvä pointti toi, että on oikeus. Nimittäin siis kestävä kehitys, niin sillä
tietenkin sillä on omat tavoitteet ja sillä luodaan sitä tulevaisuutta. Ehkä myös tätäkin päivää, kun katsoo esimerkiksi tämän syksyn ilmastoa, että aika nopeasti kaikki muuttuu, mutta että se on myös semmoinen yhdistävä tekijä, semmoinen liima siellä omassa yhteisössä. Ja etenkin nuoret nykyään on, monet aika ahdistuneet tästä, joko ne ei välitä lainkaan, mutta sekin on tietynlainen reaktio siihen, koska tämä on osittain vähän pelottava, mutta sitten toisaalta niin se yhdessä tekeminen on se, mikä siinä kannattelee ja se, että niin kuin esimerkiksi nuoret voi ja lapset voi keskenään miettiä niitä ratkaisuja, eikä aina niin kuin pelätä hirveästi, jos ne menee sitten vähän marssimaan sinne kylille tai kapinoimaan siellä, niin se on positiivinen asia. Pääasia, että niin kuin tulee yhteen ja sitten tekee asioita yhdessä. Ja sitten tosiaan niin kuin on tekemistä, että siellä tehdään, ja se liittyy just siihen, että tavallaan tällainen kestävä kehitys, niin sitä voi ajatella sieltä globaalista tasosta ihan niin kuin yksilötasolle, mutta se oikeasti, missä asiat tapahtuu, niin yhä enemmän niin kuin puhutaan siitä, että se on se paikallistaso, missä asioita tapahtuu, ne kylät ja muut yhteisöt. Ja vielä siihen, että onko se ympäristöä tai ei, niin mä en niin kuin itse ajattele silleen, vaan mä ajattelen, että ne kaikki liittyy toisiinsa. Se kulttuuri liittyy ympäristöön ja se ympäristö liittyy talouteen. Ja se yhteisöllisyys taas kannattelee meitä siinä sosiaalisessa ja oppimisessa, että ne on kaikki sellaista yhtä isoa kokonaisuutta. Että se on semmoinen oikeus ja semmoinen asia, mikä kannattelee, kun lähtee siihen kestävän kehityksen työhön mukaan. Josta niin kuin kylä yhdistyksille, jos lähdetään tästä puolesta liikkeelle, niin on tosi merkittävä tekeminen tällä hetkellä maaseudulla, jossa väki vähenee. Että täällä on paljon ihmisiä varmaan, jotka muistaa, että joitain kymmeniä vuosia sitten niin kuin maaseudulla oli varmasti joka kylällä noin 10 toimivaa yhdistystä vähän eri tarpeisiin. Nyt suunnilleen ne kyläyhdistykset on se ainoa, jossa vielä riittää niin sanotusti tekijöitä ja halukkaita, että on niin kuin se merkitys, että ylipäänsä tämmöistä yhteistä toimintaa joku ylläpitää, niin siinä kyläyhdistysten merkitys on iso. Mutta sitten jos mietitään, että mikä se on niin kuin se kestävän kehityksen polttavin kysymys näin maaseudun näkökulmasta, niin se on se, että millä myös saadaan ihmiset vielä pysymään maaseudulla. Et jos taas niin kuin tämä kehitys, mikä nyt jatkuu, että kylät pyrkii paremminkin autioitumaan, niin minusta se on taas niin kuin Suomen kannalta kestämätöntä. Että sillä ei ole mitään tekemistä kestävän kehityksen kanssa. Ja siinä mielessä minua hirveästi harmittaa niin kuin vaikkapa nyt entisenä ympäristöministerinä semmoiset laskelmat, missä verrataan niin kuin sen ihmisen hiilijalanjälkeen. Että kun se sanotaan, että se asuu jossain vaikkapa nyt Helsingin keskustassa rautatieaseman ympärillä tai maalla, niin se, joka asuu siinä rautatieaseman ympärillä, niin sen hiilijalanjälki on pienempi. No kylläpä vaan, jos ei lasketa sitä, että no millä se esimerkiksi Helsingin kaukolämpö sitten tuotettiin, eli kivihillä. Eli minun mielestä niin kuin meillä on maaseudulla valtava hienot mahdollisuudet toteuttaa niin kuin vimpan päälle kestävää, myös ympäristön kannalta kestävää elämänmuotoa. Ja jos tätä ei niin kuin ymmärretä, että sillä on tosi iso merkitys, että meillä on ihmisiä, jotka jaksaa pitää huolta siitä, että ruokaa tuotetaan ja muutakin elämää täällä riittää, niin mikä tämä Suomi on sitten sen jälkeen? Hienoa pohdintaa. Haluaako Annina jatkaa? Ja sanon tässä kohtaa, että ei ole sitten kaikkien pakko vastata kaikkiin. Että ei tarvitse kokea painetta siitä, että saatte ottaa puheenvuoron siinä kohtaa ja myös kommentoida toistenne puheenvuoroja. Eli ihan vapaasti oman tahdon mukaan. No, mä voisin tähän nopeasti vielä viimeisenä sanoa, että niin kuin tässä tuli jo esille, niin tämä kyläyhteisöjen merkitys ja ylipäänsä yhteistyö, eli niin kuin pienillä askelilla tai kaikista pienillä teoillakin on merkitystä, että ei tarvitse olla aina semmoisia maata mullistavia tekoja kohti täydellistä maailmaa, vaan pienillä askelilla ja yhteistyöllä ja yhteistyötä matkailun näkökulmasta voisi olla vieläkin enemmän niin kuin kyläyhteisöjen ja
yritysten ja sitten isompien alueiden välillä, että sillä ehdottomasti saadaan sitten sitä vaikuttavuutta enemmän kuin tehdään yhdessä. Joo, mä tartun tästä sekä Anninan että Kimmon kommentteihin. Jatketaan ensin tästä yhteistyöstä. Mitä ne voisivat olla ne kumppanit sitten, kun lähdetään sitä kestävää kehitystä vaikka yhteistyöllä tekemään, niin jos haluat Annina itse jatkaa tästä omasta ajatuksestasi, että minkälaisia yhteistyömahdollisuuksia sä näet? Joo, no ehdottomasti maaseudun yritykset voisivat tehdä entistä enemmänkin yhteistyötä keskenään, verkostoitua ja istua alas ja miettiä sitä, niin kuin, miten voidaan olla yhdessä isompia. Ja sitten toki esimerkiksi matkailijahan harvemmin tulee pelkästään niin kuin yhteen tiettyyn pieneen kohteeseen tai yhteen kylään, niin kyllä siinä sitten voisi tai kannattaakin ajatella vähän sillä lailla niin kuin laajemmin ja esimerkiksi matkailullista markkinointia tehdä isommin, tämmöisinä isompina kokonaisuuksina, ja siinä sitten tietysti tällaista ekologista kestävyyttäkin on se, että jos matkailija kokee, että on paljon tekemistä alueella, niin hän viipyy pidempään ja sit tuo enemmän esimerkiksi rahaa sinne alueelle, ja ehkä sitten ne hiilijalanjälki siitä matkustamisesta alueelle on sitten niinku suhteessa pienempi. Kiitos Kimmolle ja sitten Eva. Oikeastaan semmoinen yksi vanha ajatus, minkä haluan toistaa tässä, on se, että asuminen on maaseudun tärkein elinkeino. Eli se, että meillä on asuttuja asumuksia, olkoonpa se toimeentulon lähde sitten eläke- tai palkkatulo tai yrittäjätulo, niin sillä ei ole väliä, vaan se, että semmoinen kriittinen jonkunlainen väestöpohja säilyy. Ja toi etätyö, mikä nyt sitten koronan mukana tuli, niin se nyt oli ehkä sitten se paras seuraus siitä covidista. Muistan, että maaseudun kehittämisessä on vähintään 30 tai 40 vuotta puhuttu etätöistä, ja ei se asia hirveän paljon edennyt mihinkään, mutta sitten viikossa siirryttiin koko maailmassa etätöihin, kun oli pakko. En tiedä, Eevakin varmaan tekee etätöitä, ja minä olen niin kuin tosi onnellinen siitä, että niin kuin johdan valtakunnallista tutkimuslaitosta, mutta pystyn tekemään etätöitä myös ruokolahdalta käsi, että se ei ole vaan enää se, että missä sattuu se toimipisteen pääkonttuuri olemaan, niin siellä on ne työpaikat. Mutta se, että missä mitassa tätä pystytään hyödyntämään, niin se on varmaan yksi semmoinen, mihin niin kuin kylien kannattaa satsata ja liiderillä kannattaa satsata, että yritetään niitä päätoimisia asukkaita, edes sivutoimisia asukkaita hommaa. Joo, toi on varmaan aivan totta. Ja mulla itsellä on sellainen tilanne, että mulla ei niin kuin netti toimi. Mulla on kaksi eri kännykkää ja kaksi eri liittymää, ja kumpikaan ei toimi siellä, missä on mun talo, vaikka se on Kukkulalla. Niin se on semmoinen todella harmillinen juttu, mutta on onneksi kirjasto tässä sivistysmaassa, jossa voi käydä tekemässä töitä. Mutta mä voisin jatkaa tästä kanssa just tästä maaseutumatkailusta hieman. Muistatko, vuosituhat vaihtui? Niin silloin me oltiin perheen kanssa Lieksassa, ja sinne oli perustettu sellainen verkosto, ja siellä oli hyvin pienimuotoista palvelua, kaikkea oli niin kuin ruokailua, oli majoitusta, erilaista majoitusta, oli sitten erilaista ekologista ja muuta tekemistä, mitä lieneekään, me käytiin pikkuponeilla ratsastamassa koko perhe ja näin edelleen, että se oli todella hieno, siis siinä oli semmoinen EU-rahoittama netti pohjalla. Sitä ei enää ole, mä kävin katsomassa, mutta ei ole. Mutta ehkä vähän liittyen tähän, mitä mä aikaisemmin sanoin siitä, ehkä semmoinen sana kuin sallivuus, että jos ne nuoret haluaa kapinoida, niin se on niin kuin yksi. Toinen on, että jos on joku rohkea nuori tai minkä ikäinen tahansa, joka haluaa niin kuin perustojen kuin vähän oudon yrityksin, esimerkiksi sellaisen, joka on hävikkiruokaan keskittynyt, niin että mennään siihen mukaan ja ei heti sanota, että tätä on kokeiltu ennen ja mä en meidän vinoja kurkkuja sinne tarjoa, enkä minä varmaankaan osta sellaista, niin tällaisia on, ja niitä on nyt, kun mä oon katsonut, mitä erilaisia näitä kestävän kehityksen viikon tekijöitä on, niin siellä juuri on tällaisia olemassa, missä on, mutta se edellyttää sitä, että se kylä tai kunta niin kun sallii ja rohkaisee tekemään
vähän sellaista, ei niin kuin laitonta, mutta niin kuin sellaista, jota ei ole ennen tehty, joka ehkä vähän niitä normeja vastaa. Kiitos Janupalle. Joo, mietin, että mistä nyt alkaisin, mutta se yhteistyö tavallaan, että kun tämä taloudellinen tilanne tällä hetkellä maailmassa on, mikä se on, niin mehän tarvitaan niitä ihmisiä, jotka käyttäisivät niitä meidän palveluita, mitä me sinne maalle laitetaan. Eli se, että vaikka siellä olisi niitä asukkaita, niin kuin meilläkin Retkallin kylässä, niin siellä ei ole juurikaan tyhjää asumusta. Mutta se, että kuka mitenkin sitä sitten käyttää esimerkiksi sitä oman lähialueen palvelua, niin tietysti siinä olisi toivomisen varaa, että me ei lähetä sitten sinne kauas katsomaan niitä asioita, että meilläkin on tavallaan on se riihikahvila kesällä ja on lampaita ja on niin kuin paljon asioita, mitä voisi tulla katsomaan sinne. Jos miettii kulttuuria, meillä on ollut monta isoa musiikkitapahtumaa, erilaisia näyttelyitä, runoiltoja, että me yritetään niin kuin hyvin laajalla skaalalla tarjota asukkaille sekä läheltä että kaukaa niitä tapahtumia, että tulkaa maalle katsomaan ja viihtymään. Ja tietysti me saadaan ihan tosi hyvää palautetta. Me aloitettiin just ennen koronaa ja ollaan käyty tässä niin kuin koronat ja energiakriisit ja sodat ja muuta. Et ei se niin kuin kauhean helppoa se yrittäjän arki ole. Mutta se, että yhteistyössä muiden kanssa me paljon niin kuin hyödynnetään lähiruokapalvelun tuottajia. Mulla on pitopalvelua en tee itse, vaan yritän työllistää erilaisia pitopalveluyrittäjiä. Ja meillä on siivousta, sitten me työllistetään nuoria kesätyöntekijöitä, meillä on TE-keskuksesta työkokeilijoita, me työllistetään ikäihmisiä. Että tavallaan jos miettii sitä kestävän kehityksen kaarta, niin se voi olla hyvin moninaista tänä päivänä. Mutta se just, että miten me saadaan sitä viestittyä niin kuin ihmisille, että me ollaan täällä ja tulkaa tänne, että ehkä me tarvitaan apua sit siinä viestinnässä ja markkinoinnissa. Ja se, että me ollaan ylpeitä siitä itse niin kuin siinä kunnassa ja niin kuin tietysti mekin itse olemme ylpeitä siitä, mitä me tehdään. Et siinä on niin kuin monta puolta siitä asiasta, että mistä sitä haluaa katsoa, mutta yhteistyö on mun mielestä erityisen tärkeää. Ja se, että me jokainen niin kuin mietitään itsemme kautta, että mikä on minun vastuu tässä asiassa. Ja siitä ne lähtee just ne pienet askeleet. Ja niin kuin Anniinan kanssa ollaan tehty yhteistyötä, meillä on kaksi sertifikaattia, jotka on niin kuin tosi tärkeitä, kun ne antaa sitten taas meille ne raamit siitä, että minkälainen suunnitelma tulee olla. Et me ollaan ihan vielä lapsen kengissä, vaikka me yritetään sitä joka päivä tekemisissä ajatella. Mutta sitten se, että tarvii olla joku isompikin tavoite, mitä kohti mennään. Ja sitten uskoa siihen, että jonain päivänä se on totta. Joo, mä itse asiassa toi viestintä on se, mihin mä tuossa Kimmon jo aiemmassa puheenvuorossa ajattelin, että vielä paneudun, kun ajattelin sitä tästä näkökulmasta juuri, että se toiminta on jo vähän niin kuin kestävää meillä siellä maaseudulla ja meidän pitäisi siitä kertoa, eikä jotenkin tämä tämmöinen yleinen puhe, että me olemme pahiksia, kun me asumme siellä maaseudulla, niin miten meidän pitäisi tästä sitten viestiä, että itse asiassa se elämäntapa on aika kestävää siellä maaseudulla ja se, että maaseudulle muuttaa, niin monesti sitten siinä kuulee, että puhutaan siitä, että joutuu ostamaan autoja, kulkemaan autolla ja siitä tehdään juuri semmoinen vähän musta tai punainen vaate, minkä värinen se sitten onkaan, että siellä maaseudulla on tietenkin erilaista se. Mutta sitä haluaisin teiltä niin kuin vielä kuulla, että miten te viestisitte siitä maaseutuelämän kestävyydestä ja toisaalta myös näistä maaseudun lähipalveluista, mitä Nuppukin tuossa nosti. Mä joo, ehkä sen verran vaan jatkan, joo, niin mä sitten annan sulle. Meillä on ollut tällaisia, niin kuin, no häätapahtumia on ollut paljon, koska meillä on se navetan ylinen laitettu kuntoon, niin se on mun mielestä ollut semmoinen paras markkinointi- ja viestintäkanava siitä, että minkälaista on maalla. Ja nuoret ihan oikeasti, ne rakastaa olla siellä, ne aloittaa sen rakentamisen. Nytkin meillä siellä parhaillaan on jo eilen aloitettu hääpaikan rakentaminen, ja se rakennetaan ihan alusta loppuun. Ja sielläkin mietitään sitä kestävää kehitystä, ei osteta kaikkia uutena, vaan kierrätetään ja niin kuin käytetään hyväksi niiden toisten juttuja. Et kyllä niin kuin, mä uskon, että nuorissa on myös se tulevaisuus, että he kokee niitä hyviä elämyksiä siellä ja sitä kautta se tietoisuus lisää. Joo, mä katson tätä tietenkin toisesta perspektiivistä nyt, että en virolahtelaisena, vaan sieltä Helsingin päästä. Ja mä olin oikeastaan aika järkyttynyt. Mä pari vuotta sitten olin Pohjanmaalla. Oli tämän kestävän kehityksen viikon avajaisissa, missä oli just kylät ry järjesti, oltiin Maalahdessa pienessä kylässä, miten niin kuin ihmettelin sitä
että miten ei koeta, että ollaan niin kuin, että jotenkin kaupunkilaiset on hienompia tai paremmin tekee kestävän kehityksen työtä tai ylipäätänsä kaikkea. Et mä luulen, että tästä asiat muuttuu oikeastaan aika nopeasti ja ihan niin kuin muutamassa vuodessa. Et jos mä palaan tähän maaraporttiin, mitä Suomesta nyt kirjoitetaan sinne YK:n kautta niin kuin kaikille muille maille, niin se tehtiin edellisen kerran 5 vuotta sitten. Ja silloin jotenkin Suomeen käsiteltiin niin kuin yhtenä kokonaisuutena, että siellä kuultiin järjestöjä, että meillähän on silleen tosi monipuolista, että se ei ole vain hallituksen ääni, vaan siinä on järjestöjä. Mutta nyt oli itsestään selvää, että kuullaan niin kuin hirveän monipuolisesti ja niin kuin nähdään tärkeänä, että tulee kaikkien ääniä, että on niin kuin ratkaisuja erilaisiin tilanteisiin eri puolilta, että se ei ole vaan sieltä. Ja mun mielestä tämä on just sen takia, mainitsit siitä, että pitää olla ylpeä siitä, mitä on, niin se ihan aidosti, että on se, että täällä niitä asioita tehdään tavallaan oikein. Kuitenkin mä haluaisin nostaa sen esille, että kun nyt asiat muuttuu tosi nopeasti ja niitä sitten vastustetaan, niin niissä kaupunkilaiset on kyllä jotenkin aina vähän ketterämpiä, koska siellä muutenkin joutuu koko ajan muuttumaan. Niin se, että monet niistä asioista ei välttämättä ole niin kuin maaseudulla huonoja ja kaupunkilaisille helpompia. Ja tähän mä ottaisin esimerkiksi sähköautot. En ole mikään asiantuntija, mutta näin periaatteessa niin kaupungissa ei olla yhtään niin riippuvaisia. Että siellä on julkinen liikenne ja kaikki ei siellä tarvitse sähköautoa eikä se häiritse. Mutta täällä se saattaa hyvinkin olla se, niin kuin se mahdollisuus sitten, kun se muutos joka tapauksessa tulee, niin se oikeastaan saattaakin olla täällä tärkeämpää kuin jossain muualla tai kaupungissa. Kiitos. Haluaako ottaa? Joo, ole hyvä. Oikeastaan pakko tuohon Eevan sähköautopohdintaan tarttua, että olen itse ajellut nyt biokaasuautolla, kun sitä saa aika hyvin ainakin Etelä-Karjalassa ja aika hyvin loppujen lopuksi eri puolilla maata, että on sillä tavalla tullut se hankalimmin maaseudulla käsiteltävissä oleva päästöerä, eli liikkuminen, koska liikkumistarvetta on paljon, niin sitten miettii, että no pitäisikö tämäkin nyt saada sitten päästöttömäksi, niin se biokaasu on ollut siinä semmoinen yksi suht nopea reitti, mutta loppujen lopuksi, niin jos nyt jossain sitten tulevaisuudessa, kun meillä kaikilla kenties on joku päivä ne sähköautot, niin maaseudullahan se on niin kuin kaikkein helppo se homma, koska loppujen lopuksi niin aurinkopaneeleita on asenneltu vaikka kuin paljon, tai sitten jokaisella on pistorasioita ja voimavirtarasioita, mihin voidaan se laturi laittaa, että ei ole niin kuin ongelmaa sen auton lataamisesta. Joko omilla aurinkovirroilla tai sitten ottaa vaan klassisesti sieltä, mistä se virta tulee, eli töpselistä ja latailee sieltä. Mutta kaupungeissa niin sehän on niin kuin tosi hankala, että no mistä löytyy ne julkiset latauspaikat, mihin saa sen autonsa kytkettyä. Ja loppujen lopuksi sitten, jos miettii sitä päivittäistä kantamaa, että missä päin nyt ani harva ajelee, sanotaan, yli 150 kilometriä joka päivä, niin semmoisen kantaman pystyy sitten maaseudulla helposti. Jos se työmatka on vaikka 50 kilometriä suuntaansa, niin ei tarvitse vielä kovin kummonen ja kaikkein maailman kallein sähköauto olla, että sen pystyy helposti hoitamaan. Ehkä niin kuin tämä joskus sitten, kun se sähköauto on valtavirtaa, niin jopa kääntää vähän tätä, että niin, että maaseudulla pystytään tämä liikkuminen loppujen lopuksi ratkaiseen melko lailla päästöttömästi. Mutta siihen viestintään liittyen, niin mehän ollaan yleensä sokeita sille, mikä on hyvin meidän ympäri. Että tarvitaan sitten, että joku tarpeeksi kaukaa asuva tulee ja rupeaa ihmettelemään, että onpa muuten hienoa. Ja tämä on varmaan se, että jos me on niin kuin jokseenkin tämmöisessä maaseutumaisessa elämäntavassa oltu pitkään, niin sitä ei oikein niin kuin osatakaan kertoa, koska se on niin luonnollista. No mitä uutisoitavaa siinä nyt on, että kävin puolueita ämpärillistä, mitä ihmettä siinä nyt on, jos kävi verkolta kalat tai katiskasta. Sehän on niin kuin normaali, mutta se on niin kuin todella semmoista niin kuin eksoottista ja luonnonläheistä taas moneen muun silmin. Mutta kukaapa sitä nyt jaksaisi toitata. Joo, mä voisin itse asiassa ihan tuohon niin kuin samaan teemaan jatkaa vielä, että monesti
ajatellaan, mitä mäkin paljon teen meidän matkailuyrittäjien, tosi pientenkin yritysten kanssa, autan heitä ja juttelen, ja sitten kun mietitään tätä viestintäasiaa, ensinnäkin mä nyt vähän karsastan sellaista sanaa kuin vastuullisuusviestintä, mutta jos nyt niin kuin mietitään, että miten viestittäisiin näistä meidän kestävän matkailun asioista, niin monesti ihmiset ajattelee sillä lailla, että no eihän tämä nyt, tällähän me ollaan nämä asiat tehty aina, että mitä nyt tästä, eihän tästä nyt kannata kenellekään kertoa. Ja sitten kun ne on just niitä asioita, mistä kannattaisi ehkä kertoa ulospäin, että jossain muualla ne ei todellakaan ole itsestäänselvyyksiä, niin kuin sanoit. Ja jos ei niistä kerro, niin miten kukaan sitten tietäisi, että sillä tavalla saisi sitä, viestiä vietyä ja sitten vähän sitä sellaista vastakkainasettelua, niin kuin sanoit siinä, tai siis kysymyksessä oli, että tämä vaikka maaseutu kaupunki vastakkainasettelua, niin sitäkin saisi vähän sillä lailla lievennettyä, että harva meistä kuitenkaan täydellinen on kestävän kehityksen asioissa, niin kannattaa vaan kertoa niistä hienoista asioista, vaikka ne olisi ihan sellaista arkipäivää, eikä pelätä, että onko nyt ihan typerää näistä kertoa, että ketä kiinnostaa. Niin, lyhyesti voitaisiin ottaa vielä tuosta, voit Annina vaikka jatkaa, että miten kerrotaan, missä kerrotaan, missä kanavissa näistä pitäisi kertoa, jos me puhutaan sitten vaikka vielä tässä ihan niin kuin brändäämisen tasolla, joka sulle Annina ehkä matkailuihmisenä on myös tuttua, että me brändätään myös niin kuin maaseutua ja kerrotaan siitä maaseudun kestävyydestä, jos pysytään siinä teemassa erityisesti, että muistetaan kertoa siitä ja olla ylpeitä siitä meidän maaseudusta, niin miten sitä pitäisi sitten sitä joko niin kuin ihan brändäämistä lähteä tekemään vaikka kylätasolla tai yritystasolla, kuntatasolla ja missä ja miten sitä kerrottaisiin? Nyt on aika laaja kysymys, mutta jos on jotain näkökulmia, mistä voitte ottaa kiinni? No, voin tosiaan vaikka aloittaa, että ainakin mikä nyt tulee mieleen, niin vaikka kylätasolla voidaan miettiä yhdessä semmoisia niin kuin jotain kärkiteemoja tai ajatuksia, jotka vähän niin kuin sopii siihen koko kylään, ja sitten erilaiset yritykset voi niitä omassa toiminnassaan jotenkin soveltaa, että olisi semmoinen niin kuin yhteiset linjat ainakin, ja kanaviahan nyt toki sitten on hirveästi erilaisia, mutta matkailussa tietysti kannattaa ottaa se koko asiakaspolku esimerkiksi mieleen, että ennen matkaa, kun tehdään, kun matkailijalle mielikuvia yritetään saada, ja sitten toki ihan todella tärkeä on myös se siellä paikan päällä sitten, että miten on viestitty. Joo, Eeva. Mä halusin tässä sanoa se asia, että toki maaseudulla on niin kuin tosi paljon annettavaa, ja mä itse jotenkin olin melkein kyynelissä, kun olin tuolla Harjussa taas ja helposti liikutun ja jotenkin näen tämän kestävän elämäntavan täällä. Mutta onhan se totuus se, että me joudutaan kaikki niin kuin muuttumaan ja muuttamaan aika paljon sitä, mitä me eletään. Ja etenkin niin kuin meidän lapset ja niin kuin kouluissa joutuu oppimaan uutta. Niin mun mielestä siinä viestinnässä olisi tosi tärkeää kertoa just niitä, mitä teilläkin on uusia. Tämä niin kuin, että meillä on tarjota niitä asioita, missä me ollaan jo muuttumassa ja meillä on niin kuin valmiudet siihen ja me ei pelätä niitä uusia. Ja että ne uudet nousee tavallaan siitä, missä me ollaan vahvoja ja mitä meidän oma ympäristö ja kulttuuri niin kuin tarjoaa. Mutta ei niin kuin jotenkin sanota, että meillä on kaikki jo nyt kestävää ja nyt te tulkaa tänne kaikki katsomaan ja täällä kun matkaillaan, niin täällä on kaikki kestävää, vaan että nimenomaan tuodaan esille sitä, että me eletään tässä ajassa ja me ollaan teidän mukana ja me ollaan oikeastaan ennen teitä, että tulkaa katsomaan, kuin hienosti me ollaan jo menossa siinä muutoksessa, niin mä sen haluaisin kyllä sanoa, musta se on vaan niin kuin sellainen fakta, mikä on vaan hyväksyttävä. Joo, kiitos. Hei, sitten sellainen asia, että moni varmaan katsoi sitä Tervo ja Halme, kun ne kierteli ympäri Suomea. Niin ihan sama myös sitä mieltä, että sosiaalisessa mediassa meillä on vaikuttajia, jotka kerta kaikkiaan niin kuin
on sellaisia, että niitä kuunnellaan ja he saattaa katsoa eri silmin meidän toimintoja. Niin sellaisia, kun saisi niin kuin viestimään, katsomaan, että no hei, täällä on niin kuin aivan upeasti toteutettuja tapahtumia ja täällä yritykset toimii vastuullisesti, niin minä luulen, että se olisi sellainen tehokas keino. Ja olisi myös ympäristön kannalta kestävämpää kuin sitten se suurailu ympäri Suomeen. Toki jos se tehdään sitten sähköautolla, niin onhan sekin sitten. Mutta siis somen voima on kerta kaikkiaan niin valtaisa, että sitä pitää vaan hyödyntää paremmin. Ja sitten tarinat on hyviä. Eli se, että me ollaan niin kuin esimerkkejä toinen toisillemme, koska se tarina on aina parempi kuin se semmoinen kirjoitettu tieto. Kuitenkin, niin niihin on helpompi samaistua ja ajatella, että no mäkin voisin tehdä vaikka ton osan tosta ja lähteä sitä viemään eteenpäin. Että se matkalla olo, niin se on mun mielestä se paras juttu. Eihän näiden viisaiden naisten kommenteihin ole mitään lisäämistä. Matkalla kohti kestävämpää maailmaa. Joo, mä tässä vähän puhuttiin tuossa jo yhteistyöstä, mutta nyt vielä ehkä vähän peräänkuulutan vielä näitä matkakumppaneita sitten, että jos me ollaan matkalla, että voisitteko sitä vielä pohtia nyt, että jos ajatellaan nyt sitten vielä ihan tämmöisiä olemassa olevia rakenteita, vaikka kuntaa ja uusia hyvinvointialueita ja siitä näkökulmasta, tietysti voitte lähteä sitä avaamaan sitäkin näkökulmasta nyt, että mitkä on teidän mielestä nyt ne tärkeimmät semmoiset ehkä kestävän kehityksen tavoitteet, jotka te omassa roolissanne näette tärkeimmäksi ja mitkä on sitten ne matkakumppanit, joiden kanssa niitä lähdettäisiin edistämään. Ihan voitte ottaa vaikka jonkun konkreettisen esimerkin siitä, että mikä se voisi olla se teidän mielestä kestävän kehityksen tavoite, jota te haluatte edistää ja minkälaista kumppanuutta se vaatisi. Minä voin aloittaa nyt sitten lähinnä tuolta kalapuolelta, kun se on myös kiinteä osa meidän toimintaa, niin mun mielestä se, että meillä on asiantuntijajärjestöjä, meillä on vaikka Luke, joka tuottaa meille tietoa, siinä on sitä hiilijalanjälkeä, ja sitten sen jälkeen, kun me kontaktoidaan meidän yhteisöä, niin meillä on kertoa siitä, sama kuluttajille, että he mietipä nyt vähän sen sit sun kulutuskäyttäytymistä, ja sitten meillä on kuitenkin fakta, ja sitten se, että se pitää jonkun tuoda se fakta lähelle sit niitä ihmisiä. Et meillä on hirveän paljon sellaista tietoa siitä, ja me ollaan itse koettu, että kyllä se on toi Luke kalatalouspuolella. Meille tulee sitten kyllä myös esimerkiksi ministeriöstä, ruokavirastosta, maaseutupuolella paljon sellaista tietoa, mitä vaan pitää jalkauttaa tänne kentälle. Emme viitti lähteä komission tasosta puhumaan, kun se on niin. Eli tietoa on, mutta se pitää tuoda sitten ruohonjuuritasolle. Ja se pitää osaa paketoida sille, että se ei koeta sille, että se on hyvin overwhelming, että sieltä niin kuin mitään pystyy tekemään, vaan se pitää niin kuin palastella. Että siinä on tarttumapintaa. Joo. Kyllä. Jatketaan tästä. Eli se, että no, meillä ehkä maaseutupalvelut ja niin kuin tavallaan se Haminan kaupunki, kyllä siellä pitää olla niin kuin mukana osittain kertomassa niitä asioita erilaisissa tilaisuuksissa. Ja meillä on tosi hyvää toimintaa, jos ajattelee niin kuin Haminaa, missä kyllä pääsee vaikuttamaan. Et mä aina sanonkin mun kollegoille, että ei pidä jäädä sinne kotiin ruikuttamaan, vaan pitää lähteä vaikuttamaan. Koska sitten ei ne ihmiset, jos me oletetaan, että asiat vaan niin kuin, että he tietää, niin ei he oikeasti tiedä, mitä se tarkoittaa. Vaikka se, että mitä se kestävän kehitys voisi olla siellä maaseudulla ja mitä se yrittäminen voisi olla. No sitten itse toimin myös yrittäjissä, koska se on myös semmoinen, että jos vaan pelkästään kivijalkakauppoja esimerkiksi siellä edistetään, niin silloin se maaseutu helposti unohtuu, vaikka me ollaan ihan siinä lähellä sitä Haminan keskustaa. Että on niin kuin monia paikkoja. Tietenkin sitten se pitää myös olla semmoinen, että itse kokee sydämessään, että täällä mä viihdyn ja tämä on niin kuin tärkeä asia. Et meillä on ehkä sitten isännän kanssa se jako, että minä olen se, joka kierrän näissä kaikissa ja hän tekee sitten taas eri tavalla sitä viestintää, koska se on hyvin moninaista. Niin nämä on ehkä semmoiset nyt meille ainakin tärkeitä asioita tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin kaikki muut yhteistyökumppanit, jotka nytkin istuu tässä meidän kanssa. Mä ehkä nostaisin tuon yhteisöllisyyden. Niin kuin, että kaikki ei ole, että elinvoimaisuus on tosi tärkeä semmoinen yrittäjän näkökulmasta. Elinvoimaisuus liittyy myös siihen, että ihmiset viihtyy siellä. Ja näkisin, että siinä on paljon niin kuin yhteistyöpinta. Esimerkiksi kaiken sorttinen korjaaminen. Aivan niin kuin nähtiin tuolla Vintissä korjauskurssi ensi viikonloppuna oli noista
vanhoista vaunuista, mutta että vaatteista moottoreihin ja aivan mihin vaan, niin sen tekeminen ja sen mahdollistaminen, kaikki tuo opelkoneita johonkin paikkaan tai jonkun korissa sitä tehdään, on niin kuin yksi. Ja sitten mä näkisin, että siitä yhteistyöstä, mikä tällaiseen liittyy, on se, että tehtäisiin erilaisten oppilaitosten kanssa. Tietenkin meillä on koulut ja päiväkoditkin, mutta sitten tällaista, joissa on niin kuin sitä ammattiosaamista, niin heille, he tavallaan tuovat sitä sisältöä, mutta sitten samalla he oppii ja tavallaan sisäistää sen asian. Se tulee niin kuin konkreettiseksi, kun sitä tehdään. Ja sitten, niin kuin jo sanoin aikaisemmin, että se kunnan rooli on tosi tärkeä, että se on esimerkillistä ja semmoista sallivaa ja innostavaa, että se on mun mielestä todella tärkeää. Joo, tässä on, mietin niin kuin tätä vähän niin kuin monelta tasolta lähteä liikkeelle näitä yhteistyökumppaneita. Tietysti se, että minkälaista kuvaa me niin kuin Suomesta viestitään meidän valtion tasolta, että joo, me ollaan maailman onnellisin maa ja erilaisissa, ihan pikkutikka, Ilkan kunniaksi, erilaisissa kestävän kehityksen mittauksissa aika lailla siellä kärkipäässä, että ylipäänsä se, että meillä on, vahvistetaan niin kuin sitä kuvaa, että Suomessa pystytään niin kuin luonnonläheisesti sopusoinnussa luonnon kanssa, olipa sitten kaupungeissa tai maalla, niin tätä elämää järjestämään, että se on tietysti hyvä. No sitten kunnathan nyt sitten, kun nämä kauan keskustelut, sote-palvelut siirtyy hyvinvointialueille, eikä ne ole enää se jatkuva päänsärky siellä kunnanhallitusten ja valtuustojen listalla, vaan vähän laajemmilla hartioilla. Nythän kunnalla sitten on nimenomaan se elinvoima, tämmöinen asukkaiden viihtyvyys, sivistys, kulttuuri, koulutus, palvelut, eli loppujen lopuksi meidän niin kuin laadukkaan arjen varmistaminen. Ja toivottavasti niin kuin kunnat tämän uuden roolinsa tavallaan niin kuin oivaltaa, että kuin merkittävä se kunnan tehtävä nyt sitten edelleen on. Mutta sitten vähän vielä tuohon niin kuin viestintään, että miten sitten siitä matkasta, mistä tässä Eeva ja kumppanit puhuu hyvin, että me ollaan niin kuin matkalla sinne kestävämpään, että ei kuvitella olevamme, että meillä on kaikki hirveän hyvin, niin siinä kuitenkin sitten aina se ulkopuolisiin silmin annettu todistus on paljon vahvempi kuin se, mitä me itse sanotaan. Ja onhan se näin, että sitten jos se joku maailman julkis tai tähti sattuu tänne meidän poloisille kylille osumaan ja laittaa sinne Instagrammiin semmoisen päivityksen, niin sitten maailma tietää, että täällä me on. Eli kyllä niin kuin tämä somen voima on tietysti iso, mutta se, että miten se pystyttäisiin sitten paremmin vielä vähän suunnitelmallisesti valjastamaan, että se ei ole semmoinen vähän niin kuin satunnainen välähdys ja sitten taas unohdus. Tämmöisiä miettiä. Kiitos, mutta Annina vielä. No joo, matkailun osalta tietysti on paljonkin kestävän kehityksen tavoitteita, joita haluaisin ratkaista, mutta jos nyt ajattelee maaseutua, niin ehkä yksi tärkeimmistä olisi semmoinen niin kuin paikallisten osallistaminen ja paikallisten kuuleminen siinä matkailun kehittämisessä, mitä esimerkiksi nyt Nuppu ja Villa Jaakkola tosi hienosti tekevät, on mukana kyläyhteisössä ja näin edelleen, mutta silloin kun kyläläiset on tyytyväisiä siihen, miten niitä vieraita yritetään saada tänne ja ehkä jopa kyläläiset saa siitä itselleenkin jotain hyvää, niin silloinhan se on pitkäjänteisesti kestävää toimintaa ja se kasvattaa elinvoimaa. Kiitos. Viimeisiä kysymyksiä viedään. Yksi tärkeä kysymys vielä tähän on nyt, kun on puhuttu näistä kestävän kehityksen tavoitteista ja näistä toimista, mitä tekin olette tässä miettineet, niin se, että miten ja minkälaisilla resursseilla sitä sitten tehdään. No, meillä on täällä liideriedustaja, Marjo varmaan voi tähän joku sen sanan sanoa, mutta myös muilta miljoonia on mahdollisuuksia. Muut voi myös sitten ottaa tähän tai antaa omia ajatuksiaan siitä, että minkälaisia resursseja tai
ehkä myös siitä, että mitä olemassa olevia resursseja te tunnistatte tällä hetkellä siihen, että näitä tavoitteita vietäisiin eteenpäin, tai että minkälaisia resursseja te haluaisitte tulevaisuudessa nähdä. Mistä sitä pitäisi resurssoida, vaikka sitten puhutaan ihan niin kuin taloudellisesta pääomasta, niin mistä sitä pitäisi sitä resurssia löytyä. Niin tästä mielelläni kuulisin teiltä vielä. Tämä on aina tämä vaikea kysymys. Mä arvasin, että kun ruvetaan resursseista ja rahasta puhumaan, niin se syvä hiljaisuus syntyy siinä kohtaa. Ensiksi oli syvä huokaus ja sitten syvä hiljaisuus. Oikeastaan niin tämä maaseutuhan ei ole semmoinen niin kuin muusta maailmasta irrallinen paikka, vaan oikeastaan se semmoinen syvä huoli, mikä meillä on niin kuin koko itäisestä Suomesta tällä hetkellä, että Länsi-Suomi on vetänyt niin teolliset investoinnit kuin muutkin investoinnit ja uusiutuvan energian investoinnit, kun sinne saapi voimaloita rakentaa paremmin kuin Itä-Suomen tuulen ympärille, ja se tuulivoima vetää taas sitten niin kuin muita suunnitelmia. Minusta oikeastaan, niin jos mietitään, että maaseudun elämän mahdollisuuksia nimenomaan täällä idässä, nyt kun tuo raja meni taas, että taitaa tarvita pyterliittiä enemmän tuolta esteisiin kohta kuin Pietarin kaupungin rakentamiseen vanhoina aikoina, niin jotenkin se, että pystyttäisiin aika isoa kalaa niin kuin EU-tasolta pyydystämään tämän itäisen Suomen kehittämiseen. Ei pelkästään maaseutuun, vaan siihen, että meillä oikeasti vielä niin kuin myös tämän kestävän kehityksen mukaista teollisuutta täällä olisi. Koska ellei ole niitä kasvavia kaupunkeja, että ne on vaan niin kuin näivettyviä kaupunkiseutuja, niin tapahtuu yleensä silleen, että kyllä se, niin kuin se maaseutukin ympäriltä näivettyy. Että tämä on niin kuin kokonaisuus. Ja siinä mielessä mietin sitten, että aika rohkeitakin ja radikaalejakin muutoksia ehkä tarvittaisiin. Niitä me ei voida tässä kyläläisten kesken päättää, vaan niin kuin tämä ajattelu semmoisesta niin kuin erityistalousalueesta pitkin näitä rajamaakuntia, missä olisi sitten niin kuin semmoisia houkutteita, mitkä oikeasti vetäisi niin kuin kansainvälisiä investoreita. Että jos me vaan niin kuin EU-rahoillakin tuetaan niitä niukin naukin pystyssä kitkuttelevia yrityksiä ja ajatellaan, että no kun näitä tarpeeksi, niin kyllä tämä tästä. Vaan että meidän pitäisi saada se sellaiset, millä sitä rahaa on siellä omasta takaa riittävästi, ei käytetä rumempia ilmaisuja, niin niitä kiinnostumaan jollain imulla tai veroporkkanalla tai muulla. Hyvä tai huono esimerkki, otan nyt huvikseni tässä tänne, että GTK, Geologiatutkimuskeskus, niin minulla oli Saudi-kollega tuossa vieraisilla oman delegaationsa kanssa. Ja esiteltiin tietysti kaikkea hienoa tutkimusta ja meidän infraa, mitä tehdään. Ja sitten me päätin, että nyt viiän Saudit mustikkaa, että kun ajettiin Outokummusta tai Kolilta kohti Outokumpua, niin pysähdyttiin vaan random paikkaa Polvijärvelle ja 50 metriä mettää ja syömään mustikoita. Niin sitä ne jakso kuule muistella vielä sitten seuraavana päivänäkin, että siinä tuli niin kuin varttitunnissa osoitettu, että mitä tarkoittaa jokaisen oikeudet. Että meillä on niin kuin semmoinenkin valtava hieno juttu. Ja sitten, että sieltä voi mennä ja sieltä löytyy jotain syötävää. Sen jälkeen se rupesi kyselemään, että mitä tuo talo maksaa, mitähän tuommoinen talo maksaa. Me vein hintoja ylöspäin siinä, ajattelin, että kiinteistön välittäjäksi vielä pääsee. Vakavasti ottaen, niin tämä maaseutu on niinku riippuvainen siitä, että näissä nämä maakuntien niinku keskuskaupungit pärjää. Ja ehkä niinku ihan omin voimin ei pärjätä, vaan meidän pitäisi saada sitä kiinnostusta myös niinku muualta maailmasta, tätä itäistä Suomea kohtaa paremmin. Ja siihen sitten niinku kaikki mahdolliset rahoitusvälineet, mitä käytettävissä on. Ja tämä LEADER on niin kuin loistavaa tämmöistä ruohonjuuritason työn tukea ja toimintaa ja yritystason toimintaa, mutta sillä ei sitten vielä ihan niin kuin tämmöisiä kansainvälisiä investointeja vedetä, että se on sitten toinen juttu ja toisten päättäjissä. Eevalle. Mä voin jatkaa tästä ja hyvä Kimmo otti esille tämän EU-rahan tässä ja voisin aloittaa vaikka sillä, että mä oon siellä valtioneuvoston kansliassa pääministerin tavallaan virkamiesyksikössä, en siellä poliittisella puolella, mutta sieltä on tulossa nyt sellainen niin kuin kasvua tukeva
projekti, jossa ei ole kyllä lisää rahaa, mutta että tavallaan etsitään yhdessä koko Suomen voimin ja erityisesti näillä alueilla idässä ja pohjoisessa erilaisia ratkaisuja just näille isoille investoinneille, teollisuusinvestoinneille, jotka on kuitenkin niin kuin puhdasta teknologiaa ja sitä kautta rohkaistaan sitten hakemaan sitä ulkopuolista rahoitusta sen tukena ja siinä on niin kuin kaikki tavallaan kutsutaan mukaan tekemään sitä. No se kuulostaa hyvin epämääräiseltä, mutta tämmöistä on tulossa, koska se ei ole vielä ollut julkisuudessa, mutta täällä uskallan tämän vertaa kertoa, koska siitä on ollut jo puhetta. Ja tähän mä haluaisin jatkaa tästä EU-rahasta, että me ollaan Suomessa saatu nyt tämmöinen biodiversiteettia käsittelevä hanke, jonka nimi on Biodiversity, eli lempinimeltä Priorska. Ja siinä on, se on isoin hanke, mitä ikänä EU:sta on saatu niin kuin eniten rahaa koskaan biodiversiteettiin. Ihan valtava. Ja siinä on 6 eri elyä mukana, mutta käytännössä se kattaa koko Suomen ja siinä on kaikki tutkimuslaitoksia ja vaikka mitä järjestöjä siinä mukana tekemässä sitä. Ja siinä just voidaan tehdä ennallistamista, siihen työllistää paljon ja se tukee tällaista ehkä vielä sen pienen ja ison välillä olevaa toimintaa. Ja se on nyt käynnistynyt, että se on aika uusi. Ja siinä pyritään myös etsimään näitä uusia rahoituslähteitä. Ja sitten viimeiseksi mä haluan kyllä sanoa semmoisen, mitä kukaan ei varmaan halua hirveästi kuulla, mutta että hirveän paljon niin kuin voidaan tehdä myös ilman rahaa. Ja voidaan tehdä asioita eri lailla. Se ei ole kauhean kiva, etteikä virkamiehet ei tykkää, kun meidän tehtävä on tehdä, että asiat sujuvasti, mutta mä oon sitä mieltä, että on tärkeämpi, että vaikuttavuus on hyvä ja vähitellen niin kuin muutetaan sitä, mihin me käytetään niitä meidän rahoja ja mitä me tehdään. Ja sitten vapaaehtoistoiminta, mutta se tietenkin tarvii niitä yksilöitä, jotka innostaa muut mukaan, mutta niitä on myös aika paljon. No, ehkä semmoinen lyhyt loppukaneetti siitä, että meillä kuitenkin Haminassakin on iso Google ja akkumateriaalikeskuksesta puhutaan koko ajan, mutta se, että onko meillä kyvykkyyttä hyödyntää niitä asioita oikeasti tämmöisen pienen kaupungin eduksi, niin sitä vähän ehkä perään kuulutan, että osataan niin kuin ottaa se kaikki hyöty irti siitä, koska sen takiahan se täällä on, että me voitaisiin kaikki yrittäjät myös hyötyä siitä. Joo, no. Meillä täällä puuttuu tänä iltana se Mikko Suuruski, ja siinä on yksi sellainen esimerkki mun mielestä siitä, oliko jompikumpi teistä sanoi, että viranhaltijat yleensä tykkää, että on semmoisia standardin mukaan meneviä juttuja, mutta se on yksi sellainen esimerkki tässä meidän alueella Virolahden kunnassa, että ihminen palasi kotitilalleen ja totesi, että maanviljely ei kerta kaikkiaan elä, että aletaan tekemään jotain muuta, lähti tekemään olutta, voittaa kansainvälisiä palkintoja vaikka kuinka paljon. Mutta sitten se, että minkälainen työ se oli saada se homma taipumaan sitten näihin kaikkiin meidän lainsäädäntöön ja asetuksiin, se ei ollutkaan helppoa. Mutta tällaisia kyrödisfilerejä ja takatalotompureita vaan pitää saada niin kun heittäytymään lisää ja sitten jonkun pitää uskoa heihin ja tukea heitä siinä taipaleella. Ja siinä on siis kunnilla ihan valtavan tärkeä rooli, että miten siellä suhtaudutaan näihin tällaisiin uusiin avauksiin ja meidän sitten viranomaisilla. Kyllähän meillä paikallistason päättäjät mielellään tukee sellaista, minkä niin kuin vie sit omaa alueen kehittymistä eteenpäin, mutta sitten siellä on näitä tällaisia tiettyjä asteita, että minkä yli vaan pitää rämpiä. Kiitos. Haluaako joku kommentoida tähän vielä? Sitten mä luulen, että mä lopuksi pyydän teiltä nyt jotain kannustavia sanoja. Ajatellaan tätä kestävää kehitystä ja nyt joku, joka on täällä paikan päällä, tai toki tästä tulee myös tallenne, jota sitten voi seurata, niin miten te nyt omassa roolissanne tai omasta työstänne katselette tätä asiaa, että minkälaisiin kestävän kehityksen toimiin te haluatte nyt, yritetään, että otetaan joku konkreettinen asia vielä tähän loppuun, kun tässä on puhuttu monta kertaa jo, että se lähtee kuitenkin sieltä yksilöstä ja yksilöllä on mahdollisuus myös vaikuttaa, niin minkälaisia terveisiä te haluaisitte lähettää tai minkälaista viestiä siitä, että minkälaisilla eväillä kohti niin kuin parempaa tulevaisuutta ja kestävää kehitystä?
minä voin aloittaa, kun tämä oli tässä, niin rohkeasti vaan eteenpäin. Eli ne yksilön, ne pienet asiat, vaikka ne nyt, mitä se konkretia on, mutta kun se on niin monenlaista, se lähtee ihan siitä, että miten sä itse elät sitä omaa päivää, on se sitten liikkumista tai syömistä tai jätteiden käsittelyä tai mitä tahansa, niin se vaan sitten kertaantuu. Mä uskon siihen. Joo, ihan sama, että vaikka niitä teinejä, kuinka hävettää, kun lähdetään äiti ja isin kanssa syömään ja äiti kysyy, että no mistä se kala nyt on tullut, että onko se varmaan kotimaista, ei ole, no sitten me ei syödä kalaa. Niin siis omilla valinnoilla sillä se menee eteenpäin. Mä oon sitä mieltä, että jokainen lähtee itsestään ja sitten siitä meitä on täälläkin vaikka kuin monta, niin jokainen kun tekee jonkun ratkaisun sen kestävyyden eteen. Sitten semmoinen isompi esimerkki on, mä muistan, mä aloitin tässä työssä. Siru oli silloin samaan aikaan, se oli varmaan 2001, mä käytiin Virossa, missä oli semmoinen iso kauppakeskus. Ja siellä oli, kun menit sinne kauppakeskukseen sisään, niin sulla oli paikallistuotemyymälät kumminkin puolen siinä oviaukossa. No, mehän mentiin suuna päänä täällä sitten jonne Prisma-ketju esittää samanlaista ratkaisua, että kyllä näitä paikallistuotteita voisi varmaan laittaa myyntiin, niin ei voi, kun pitää olla niin paljon määrää, siis massaa. Ja miettikääs nyt, jokaisessa marketissa on se paikallistuotehylly. Että kyllä ne asiat siitä kehittyminen eteenpäin, niitä on pitää musta vähän tuo esiin joskus. Äkkiä vielä lisään tähän, kun noihin sanon, että maanantaina menen puhumaan myös yläasteelle yrittäjäopiskelijoille. Ja tämä yhteistyö on tuottanut meille paljon iloa ja semmoista niin kuin varmasti tiedon lisäämistä. Niin kyllä nuoret, niissä on se tulevaisuus, että siihen kannattaa käyttää se yksi hetki työpäivästä. No, mä ottaisin ihan toisen näkökulman. Täällä on puhuttu niin paljon yrittäjyystä, että mä en vitti lisätä, vaikka se on niin hirveän tärkeä. Mutta mä ehkä sanoisin sellaisten uusien rutiinien oppiminen. Sepä onpa meille vaikeaa. Niin se, että jaksaa toistaa ja kun tällaista tekee yhdessä, niin sitten ne vähitellen rutinoituu, että jos me kokeillaan jotain kestävää, mitä ajatellaan, että no joo, toi olisi kivaa, kun tekee vain yhden kerran, niin sitten seuraavalla kerralla se onkin unohtunut. Mutta kun sitä tekee yhdessä ja menee vaikka kerran viikossa sinne kylälle ja yhteisöllisesti muuttaa jotain omaa käyttäytymisessään, niin sillä se lähtee. Me oikeastaan haluaisin sanoa tähän niin kuin semmoisen itsetuntokysymykseen, että joskus ennen vanhaa, silloin kun oli itse lapsi jostain hirveän monta kymmentä vuotta aikaa, niin silloinhan saattoi olla vähän niin kuin semmoinen henki, että no, ne lapset, joilla oli päätä, niin lähti opiskelemaan ja se, joka ei koulussa pärjännyt, niin sen piti jäädä sitten vaikka sitä tilaa pitämään. Niin kyllä sitten tämä homma on kääntynyt silleen, että jos aikoo niin kuin maaseudulla pärjätä, niin pitää olla aikamoinen tekijä ja fakiri. Olkoon se sitten sitä yrittämistä tai jotain muuta ammattitaitoa, mutta semmoinen niin kuin itse tuntuu, että maaseudulla tulevaisuudessa ei elä ne, jotka ei muualla pärjää, vaan nimenomaan ne, jotka pärjää myös siellä maaseudulla. Eli sellaisen ajatuksen juurruttaminen, että me ollaan niin kuin tekijöitä ja fakireita, jotka täällä vielä asutaan kaikista huolimatta. Joo. Ja Eeva sanoi tuossa, että yrittäjyydestä on puhuttu tarpeeksi, mutta ehkä kun se leipä on pienenä murusina maailmalla, niin kuitenkin se, että meillä niin kuin nuoria rohkaistaisiin sen yrittäjyyden tielle, niin se voi olla se avain, että se yrittäjä pystyy ehkä sitten kuitenkin sitä elämää tai leipäänsä myös sitten maaseudulla tavalla tai toisella tiellä. Joo, no näiden kaikkien hienojen oppien lisäksi voisi vielä ehkä nostaa sen näkökulman, että aina kannattaa pyytää apua, jos tarvii. Tämä liittyy erityisesti yrittäjyyteen, mutta tietenkin muuhunkin. Että jos miettii jotain, että voisinkohan mä tehdä jotenkin eri tavalla tämänkin asian, mutta kun en itse osaa, niin eiköhän jossain ole joku, joka pystyy siinä auttamaan tai jostain voi saada rahoitusta tai ihan vaan semmoista vertaistukea esimerkiksi kyläyhteisöstä tai muilta yrittäjiltä tai muilta yksilöiltä, että aina kannattaa avata suu ja pyytää apua ja juttukaveria. Kiitoksia. Meillä on kyllä täällä aika hieno konsertti käynnissä tällä hetkellä. Me on kuultu tosi monipuolisia näkökulmia ja tämä oli hieno myös esimerkiksi tämä uusiin rutiineihin haastaminen tässä lopussa vielä. Itse vetäisin sen verran tätä yhteen, että
Me on hyvin todettu tässä monta kertaa, että mitä kaikkia tarvitaan tämän kestävän kehityksen eteenpäin viemiseen ja yhteistyöllä päästään varmasti pidemmälle. Ja paikallistaso on noussut tosi tärkeäksi tänään tässä keskustelussa ihan sieltä yksilöstä lähtien, mutta sitten mitä kylät voivat yhdessä tehdä. Ja ehkä se, mitä Kimmo taisi tuossa jossain kohtaa sanoa, että me ei vaan puhuta, vaan me tehdään. Ja tämähän meillä on kylillä ja maaseudulla aina ollut periaatteena, että laitetaan toimeksi siinä kohtaa, kun täytyy tehdä ja touhuta. Mutta mä luulen, että paneelikysymysten osalta me ollaan tänä iltana tässä ja minä kiitän lämpimästi kaikkia panelisteja. Ja kiitän myös teitä, että olette seuranneet keskustelua. Eikä varmaankin näin, että me otetaan tässä vielä sitten kysymyksiä yleisöstä, jos joku haluaa sieltä nyt, ennen kuin me vapautamme panelistit, niin nyt vielä on mahdollisuus kysyä. Ja tuodaan sitten mikrofonia teille sinne, jos haluatte esittää kysymyksiä. Joo. Mutta saadaan se sitten tuonne tallenteeseen, niin ota vaan tästä nyt. Tästäkin aiheesta on ehkä helpompi huudella kaupungista, joka ei tullut tässä vielä esille, josta halusin kysyä teidän mielipidettä, että miten te näette muun lajisten, eli ei-ihmiseläinten roolin kestävässä kehityksessä ja siihen siirtymässä maaseudulla? Kiitos. Teema. Mä voin yrittää vastata. Mä oon nimittäin pohtinut nyt niin paljon, koska se nousee joka paikassa esille. Ja se on sellainen, mitä yhä enemmän niin kun pyritään tekemään, että me nähdään tavallaan, että me ollaan osa luontoa ja osa yksi laji monista. Ja sen tavallaan niin kun kunnioittaminen kaikessa, mitä tehdään, niin on sellainen todella tärkeä asia, joka tulisi muistaa, ja se lähtee siitä ajatuksesta, että me ihmiset ei oikeastaan voida hyvin eikä pysytä terveinä eikä voida harrastaa yritteliäisyyttä, mikäli meidän niin kuin, luontoympäristö ei ole niin kuin, kunnossa, ja se luontoympäristö koostuu niistä eri lajeista, joilla myös on niin kuin, paitsi se, että ne säilyy, niin ne elää myös siinä hetkessä ja niillä on siinä hetkessä niin kuin oikeus siihen elämään yhtä lailla kuin meillä. Eli me ollaan vastavuoroisesti riippuvaisia toisistaan ja meillä kaikilla suomalaisilla on vahva luontosuhde, mutta se mitä se luontosuhde pitää sisällään, niin se, me ei aina ehkä ihan ajatella sitä, että yhä enemmän tiedetään muista eliöistä myös, että ne on tuntevia, älykkäitä ja muutenkin niin kuin toimivia, jotka tarvii omaa tilaa. Tuolla Harjun tilassa mä oon nyt aivan myyty, koska siellä oli tällainen hevosten niin kuin, tila, jossa hevoset pystyivät liikkumaan vapaasti. Ne eivät olleet karsinoissa eikä bokseissa, vaan ne olivat viety mahdollisimman lähelle tällaista luonnonmukaista tai niiden lajinomaista elämäntapaa, ja se on niin kuin hyvä alku. Jäin miettimään, että tällä kysymyksellä voitiin tarkoittaa monta asiaa, että Eeva kuvasi hyvin tämän meidän suhteen niin kuin tämmöisiin luonnonvaraisiin eläimiin tai ylipäänsä siihen luontoon ympärillä, mutta sitten maaseudulla tietysti on myös se, että täällä on totuttu pitämään niitä kotieläimiä. Ja onko sillä niin kuin tämmöisellä karjataloudella, olkoon se tuotantosuunta mikä hyvänsä, niin minkälainen tulevaisuus sillä on, että jos puheessa vain niin kuin kasvisruoka on kestävää tai tämän kaltainen juttu. Mutta tämä Eevan mainitsema niin kuin tämmöinen lajinmukainen käyttäytyminen, se, että pyritään niin kuin sitten sitä eläintuotantoa, mitä varmasti jossain mitassa tullaan tarvitsemaan jatkossakin, niin mahdollisimman eettisesti tekemään, niin se on tietysti semmoinen vahvuus. Ja Suomessa on kuitenkin kohtuullisen korkeatasoiset esimerkiksi sitten nämä eläintenhoitokriteerit, että sillä meikäläisellä porsaallakin on saparo vielä jäljellä, sitä ei ole lajitoverit syöneet, eikä sitä ole leikattu pois sen takia, että
toiset ei pureskelisi, vaan se on niin kuin mittari sille, että voiko se possu hyvin, että pysyykö se saparakin. Eli tämä on niin kuin monitahoinen juttu, mutta itse uskon, että ihan niin kuin pelkkään kasvisruokaa maailma ei tule ainakaan sitten siirtymään, että jossain määrin tarvitaan myös sitten tätä eläinproteiinia. Ja hoitamalla ne eläimet hyvin ja lajinmukaisesti, niin todennäköisesti silläkin alalla on sitten tulevaisuutta. En tiedä, mutta tämä oli se toinen juttu, että luonto, mutta sitten myös tämä kotieläin. Nyt mä ottuun vielä ääneen, koska mä oon joutunut tätä kaivelemaan aika paljon. Monilajisuutta voidaan myös ajatella, että vaikka eri ihmiset, me ollaan kaikki samaa lajia, mutta tämä monilajisuus käsittelee yleensä, kenellä on ääni, ja myös se, että meillä on erilaisia ihmisryhmiä, joilla ei ole ääntä, ja meillä oikeastaan kaikilla pitäisi olla se ääni, niin tämä on aika paljon niin kuin nykyään päätöksentekoon ja semmoiseen suunnitteluun mennyt, niin kuin mä tässä alussa kuvasin. Eli pyritään antamaan jokaiselle ääni, oli se sitten erilainen tai muuten jostain syystä ilman ääntä. Kiitos. Tämä oli tosi kiinnostava kysymys tähän vielä. Vieläkö saadaan kysymyksiä yleisöstä? Siru ainakin haluaa kysyä. Joo, mulle on tänne tullut pari kysymystä yleisöltä ja oikeastaan te saatte nyt hetken hengähtää. Kysymys on osoitettu Virolahden kunnalle. Täällä on paljon kunnan edustajia, PT-kunnanjohtajia, monia valtuutettuja paikalla. Virolahden kunta nostaa kestävän kehityksen omaan strategiaansa ja miten se näkyy, minkälaisina konkreettisina tekoina? Kuka haluaa vastata? Outi? Kiitos. Se näkyy, mä vastaan siis siitä mulla omasta vahvimmasta näkökulmasta, eli opetuksesta. Me ollaan aloitettu varhaiskasvatuksesta alkaen, että miten kestävä kehitys näkyy meidän toiminnassa, mitä me opetetaan sitä, niitä pieniä asioita. Meillä on oma ohjelma, se on varhaiskasvatussuunnitelmaan kirjattu. Se alkaa ihan siitä, että mitä me esimerkiksi tehdään, kun meidän lelut menee rikki. Mitä tehdään, kun me otetaan ruokaa lautaselle. Minkä verran me sitä ruokaa otetaan. Ja myös siitä kestävästä, jollakin tavalla kestävää kehitystä on myös se, että millä tavalla me kasvetaan yhteen yhteisöllisyyteen. Toihan oli ihana kuulla, että sieltä pienistähän se lähtee sitten nämä. Haluatteko kommentoida? Toinen kysymys ei ehkä oikein ole kysymys, mutta on tämmöinen kommentti. Kestävän kehityksen käsite. Esimerkiksi kun me markkinoitiin somessa tätä meidän tilaisuutta, niin sinne ensimmäinen kommentti oli, että kestävä kehitys, vihervassarien puuhastelua. Ja tämähän on se valitettavan yleinen juttu. Miten tätä pystyttäisiin viestimään kaikille ja miten pystyttäisiin häivittämään ennakkoluuloja, kysyjä täällä esittää kiperän kysymyksen. Tämä on varmasti just niin kuin kaikki, jotka tässä tilaisuudessa ovat kuunnelleet teitä, ymmärtävät kyllä sen, mutta miten me viestitään tästä nyt sitten eteenpäin. Konkreettisia esimerkkejä. No mä voisin ihan lyhkäisesti sanoa tässä, että mä oon siis aikaisemmassa elämässä ollut Suomen ympäristökeskuksessa töissä ja mä oon ollut niin kuin eduskunnassa kuultavana monen sorttisissa rooleissa. Ja silloin kun mä oon ollut kestävyyspaneelin eli kestävän kehityksen paneelin edustajana, niin kaikki puolueet on niin kuin ollut hyvin myötäkarvainen ja hyvin ymmärtäväisiä, koska kestävä kehitys on oikeastaan lähestymistapa eikä mikään tietty ideologia, jolla ajetaan jotain. Se on se, että me luodaan ylipäätänsä tulevaisuutta. Tämä ei ole kyse mistä, että minkälaista tulevaisuutta, vaan se, että meillä ylipäätänsä on niin kuin täällä jonkinnäköiset mahdollisuudet elää. Täällä säilyy rauha ja tämä meidän
ekologinen kestävyys jotenkin kehittyy eteenpäin. Vielä tuohon ottaisin sen, että niitä kestävän kehityksen maailmanlaajuisia tavoitteita on 17 kappaletta ja ne liittyy ei pelkästään niin kuin ympäristöön, vaan hyvin laajasti ihmisen hyvinvointiin, myös siihen taloudelliseen hyvinvointiin ja tämmöiseen aineellisenkin hyvinvointiin. Ja aika monet kestävän kehityksen sitoumuksia, Suomessahan voi tehdä tämmöisiä sitoumuksia, että aiomme nyt edistää, olkoon se yritys tai yhteisö, niin tätä kestävää kehitystä tietyllä tavalla, ja sieltä voi poimia sen haluamansa, ja tosiaankin niin yhtä lailla voi edistää vaikka sitten kestävää teollista toimintaa ja antaa siitä sitoumuksen joku alan yritys. Eli se ei todellakaan ole niin kuin kovin suppea juttu, vaan se on se, että miten tämä elämä olisi ihmisen arvosta elämää jatkossakin. Onko vielä kysymyksiä? Ei näy käsiä ylhäällä. Sitten voitaisiin siirtyä vielä viimeisimpään ohjelmanumeroon, jonka tulevat meille tänne lavalle suorittamaan valtakunnan virallinen kylähullu numero 17 Outi. Ja sitten meidän kylänuoret Sofia ja Veikka. Ja tosiaan Sofia ja Veikka, niin vielä yhdet kiitokset Kaakkois-Suomen osuuspankille. He ovat mahdollistaneet näiden kivojen nuorten palkkaamisen tähän hommaan. On tämä varmaan päällä. Joo. Terveisiä vaan sieltä Ruokolahdelta, Lassilan kylältä, ihan liki Venäjän rajaa. Ja tässä on tänä iltana kuultu kauheasti näiden kommentteja, että mihin meidän pitäisi pyrkiä pääsemään tulevaisuudessa ja vähän käyty läpi sitä vanhaakin. Mutta minä meinasin teidät viiä nyt viime vuosituhannelle, en sen vanhempiin asioihin. Vuoteen 1995. Ruokolahdella on aina valittu tämmöinen kuin Ruokolahden eukko, eli edustamaa kuntaa minkäkinlaisissa tilaisuuksissa ja asioissa. Ja siellä on ollut sitten tämmöisiä runonikkareita, ja yksi entinen eukko, nyt jo edesmennyt, Bertta Rita, on 1995 kirjoittanut tällaisen runon, mikä varmaan pistää näiden paneelikeskustelujen jälkeen vähän teidät miettimään sitten, että mitä se on ollut siihen aikaan ja mitä se on tähän aikaan. Ja runon nimi on "Ei mikään ole niin kuin ennen". Ei mikään ole niin kuin ennen, se mie sanoo tässä ohi menne. Täällä taivaakanne alla, valmista on kaikkialla. Paketti jo pantu pellot, kuuluu ei saa karjakellot. Jos sie tartut lehmää tissi, oot rikollinen vissi. Ennen juotiin kermaa maitoa, nyt pitää olla rahkaa aito. Värillä ei väliä mitään, mut sinistä sen olla pitää. Lehmämaitoa ei saa käyttää, pitää solakalt näyttää. Kolesteroli tulloo lisää, voita ei saa näkyä missään. Sitä ei edes ilki sanno, jos sijan läskii pannul panno. Raasteita ja heiniä syyvää, sijalihat syksyl myyvää. Soker se on myrkkyy varmaa, suuhu antaa maukarvaa. Syyvä ei saa myöskään suolaa, siihen aikaa myöten varmaa kuollaa. Ei oo enää hevostallia, isännät vaan ajat ralli. Turpoa mielellään ne käyttää, siin on hohtoo, hyvältä näyttää. Mehästä ei saa ees rahaa, jos ei käytä moottorsahaa. Hevosvoimat ruhjuot mannut, särkööt puut ja nostaat kannot. Myrkytettyi taimii messää, istutettaa kaike kessää. Monta vuotta sie saa tuottaa,
tulosta ei taida tuottaa. Lentokoneet syytäät lantaa, kankaile ja ympär rantaa. Järvis ei voi uija mikkä, jos siistin aiot ihteis pitää. Vesso sammeeta ku santaa, siihomat apulantaa. Myrkytettyi marjoi syyvää, vie niitä toril myyvää. Järki ei myös synny käyttää, sehän vasta höntöt näyttää. Tietokoneet laskoot laskut, luottokortit täyttää taskut. Pankit hoitaa hommat kottiin, jos vaikka ottaisit lottopottiin. Rahalla siettiä mittää, pankit siitä kyllä huole pitää. Tehtaat on saneerattu, robotit tekee töitä. Siinä on viisaihe päihe tulos, köyhät kiristellööt vöitä. Jouteolost maksaa pitää, töitä ei saa tehdä mitään. Naapurissa ei enää käyvä, vai puoleen yöhön valvotaan. Vasiikkata kultaista nurkassa me valvotaan. Siitä tuuti täyöl tulloo, rikosta ja mainos katkoo. Näin ne aivopessööt meitä, myö ootetaan vaan sarja jatkoo. No, vie nyt värssyteo tähän lakkaa, koneet kotelho pakkaa. Totean vielä ohi menne. Mikään ei oo niinku ennen. Kiitos Outi. Me ajateltiin, kun luettiin tämä runo, että päättyy vähän jotenkin pessimistisiin tunnelmiin. Sitten me tehtiin sellainen juttu, että kysyttiin tekoälyltä, että tee meille räppi maaseudun kehityksestä, kestävästä kehityksestä nuorten näkökulmasta. Ja tekoälyhän teki työtä käskettyä ja Veikka ja Sofia nyt kertoi meille sen lopputuloksen. Ja huom, tämä ei ole siis heidän tekemänsä runo, he pyysivät korostamaan tätä. Tsekkaa maaseutu, tämä on meidän alue. Luonto ympärillä, tämä ei ole mikään parodi. Metsät, pellot, järvet, puhtaus on valttia. Halutaan, että tulevaisuus on parempi kuin falski. Vanhat tavat pois, ei me haluta saastuttaa. Biokaasu, aurinkopaneelit, tämä on tapa kasvattaa. Kestävää kehitystä, me halutaan sen olevan cool. Meidän polut vie eteenpäin, ei takas old school. Nuoret nostaa äänen, tämä on meidän soundi. Maaseutu pysyy vihreänä, se on meidän maali. Yhteistyö tiivis, yhdessä me kasvetaan. Kestävä tulevaisuus, se on se, mitä haaveillaan. Me sanotaan joo kiertotaloudelle. Kierrätetään jätteet, jätetään tilaa sielulle. Brändikylät kasvaa, nuoret vie eteenpäin. Ideat lentoon, ei me pelätä edes esteitä näin. Paikallinen ruoka, sitä kasvatetaan maasta. Tuki pienyrittäjille, tämä on meidän tausta. Diginatiivi, mut juuret syvällä mullassa. Ei haaskata resursseja, me ollaan valmiit puskea hallussa. Nuoret nostaa äänen, tämä on meidän soundi. Maaseutu pysyy vihreänä, se on meidän maali. Yhteisö tiivis, yhdessä me kasvataan. Kestävä tulevaisuus, se on mistä me haaveillaan. Tämä on meidän lupaus, maaseudun tulevaisuus. Kestävästi kehitetty, se on meidän valaisuus. Nuoret, vanhat, käsi kädessä muutetaan. Maaseutu elinvoimaisena pysyy, kun yhdessä huudetaan. Super suurkiitos myös Kymenlaakson kylien puolesta kaikille panelisteille, kaikille teille, jotka tulitte tänne. Kiitos.